ja tervetuloa taas okay, olla Rikki-maailmaan kuuntelemaan Suomen hauskinta ja rehellisintä podcastia mielenterveydestä. Jos et ole perehtynyt meidän somekanaviin, niin Fase Insta, TikTok, Su, Plus, Spotify, YouTube sekä Apple podcast että meidät löytää. Käykää nappaa seurantaan, koska joka toinen maanantai me tuotetaan tätä Suomen hauskinta ja rehellisintä podcastia mielenterveydestä. Jos joku teistä haluaisi tulla tähän studioon vieraaksi luomaan vertaistukea sen oman tarinansa avulla, niin okei okay, olla rikkiä, että gmail.com olisi meidän Laittakaa sinne meille ja tulemaan, niin me laitetaan sitten se teidän jakso tapahtumaan. Myös niiden somekanavien kautta viestintä tavoittaa ihan yhtä lailla. Tuttuun tyyliinhan mun nimi oli Juunas Newman ja sitten lähdetään pidemmittä puheita tämän jakson vieraaseen. Tervetuloa okei okay, olla rikki studioon ammatillinen tukihenkilö Teemu Uutela. Kiitos. Mitä äijä, mitä sulle kuuluu? Kronologisesti te kuuntelette tämän syksyllä, mutta me ollaan täällä vielä toukokuun kesäkuun vaihteessa ja lämpöä piisaa. Mutta mitä sun kesä pitää sisällä? Lämpöä todellakin piisaa. Kainalat märkänä saa olla, mutta tota, työn täyteinen kesä on tulossa, että lomia ei todennäköisesti ihan hirveästi pietä, että jos viikon jossain kohti kerki nykäisemään, niin se olisi jo plussaa, mutta työn täyteisesti ja harrastusten parissa loppuaika sitten mitä kerkiä. Joo, lämpöä tosiaan, tosiaan, piisaa. Tuo keväthän vähän jäi tästä välistä, että tota, paikalla niin seudullakin talvi siirtyi kesään, niin kuin puhuttiin tuossa jakson, mm. jakson tota, niin, kuvauksen alkamista, että heti iski vaan helvetin kuuma päälle. Jees, mutta toivotaan, että sä oot vähän lomailtuakin tässä. Tota, niin, hei, mä sut esittelinkin tuossa, joo, mutta haluatko kertoa katsojille ja kuuntelijoille, kuka sä oot, mitä sä teet, miksi sä oot täällä ja mikä on ammatillinen tukihenkilö? Jees, joo, mm. mä oon tosiaan Uutelan Teemu ja tota, mitäs mun piti ikään kertoa, että kuka mä oon. Tota, mm, joo, mä olen yrittäjänä, tuki- ja turvapalvelut Uutelassa. Semmoinen puolisen toista vuotta on nyt yrittäjä taivalta ollut takana ja pääsääntöisesti tosiaan teen ammatillista tukihenkilötoimintaa lastensuojelun nuorten kanssa pääsääntöisesti jonkun verran jälkihuollossa ja aikuissosiaalipuolen kautta myös, mutta pääsääntöisesti lastensuojelussa, ja tota, siinä ohessa sitten teen tällaista uhka- ja väkival väkivaltatilannekoulutusta, aveekkiä lähinnä sote-alahenkilöstölle, mutta oikeastaan ihan kaikille asiakaspalveluammateissa työskenteleville, ja se mitä ammatillinen tukihenkilö sitten on, niin tämä on aina semmoinen haastava kysymys meidän aloituspalavereissakin nuorten kanssa, kun sitä kysytään, niin ää, mä tykkään sanoa, että mä oon semmoinen sosiaalipuolen jokapaikan höylä mm -hmm. <laughs> ja ehkä semmoinen niin nuoren mukana kulkeva tukipilaari Semmoinen, mikä ei tee puolesta, mutta tekee niin yhdessä ja ne haasteet voi olla sitten niinkun itse tuhoisuutta tai mielenterveysongelmia, päihdepuolehommia. Joillakin se on ihan vaan sitä, että puuttuu niinku turvallisen miehen malli tai ihan niinku laidasta laitaan. Se on jokaisen yksilön kanssa sitten niinku ihan oma juttusa. Ja se palveluostojana on mulla niinku hyvinvointialueet ja sieltä sitten sosiaalitoimi. Ja yhdessä asiakkaan ja sosiaalityöntekijän kanssa ja mitä ikinä meidän tiimiin sitten kuuluukaan muita toimijoita, niin tehdään suunnitelma, että mikä on niin kuin mun toiminnan niin kuin tavoitteet ja sitten niitä kohti ruvetaan suunnitelman mukaan pyrkimään, että vähän on semmoisia mm, tällaisia niin kuin näkemyseroja ehkä ihmisillä siitä, että mitä on ammatillinen tukihenkilötoiminta, kun on olemassa niin kuin vaikka jotain Valkers-toimintaa tai vapaaehtoistyöntekijöitä kanssa, ketkä toimii tukihenkilönä, mutta että meillä ammatillisilla on sitten niin kuin ihan koulutustausta siihen hommaan. Toi kuulostaa kaikki supermielenkiintoiselta, tosi tärkeältä ja helkkari laajalta. sä surffaamaan niin kuin monella, moni, monella, eri alueella siinä samalla peli, isommalla on. pelikentällä sitten. Niin siis ihan mielettömän upean kuulosta ja tuota, niin me daivataan lisää tuohon sun työn, työnkuvaan silman muuta jakson aikana. Mutta tämä meillä on fokus mielenterveydessä, ter, niin kuten meillä on tässä studios tapana, niin mikä on sun historiikkis mielenterveyden saralta? Aloita mistä haluat, kerro mitä haluat, mutta me toivotaan edelleen kuten aina, että sä te kerrot kaiken. Kerrotaan kaiken. Just näin. Ja joo. No, mä tässä itse asiassa tätä hommaa, kun mä kuunnellut nyt oikeastaan kaikki jaksot, uusinta lukuun kaikki, niin mä jäin miettimään tuossa viikolla, että, että niinku Mitähän mä oikeasti tänne että Mulla ei ole kyllä nyt näin rankkoja juttuja, mitä tässä viimeisimmillä vierailla on niin ollut. Mutta tota, mm, toki mä elään sitten niiden ihmisten kanssa, niin teen työtä ja on koko ikäni tehnyt työtä niin vakavasti mielenterveysongelmasta ihmisten kanssa. Mutta tota, omaa oma henkilökohtaiset jutut niin. Mm, Mulla on ollut ihan semmoista pienestä lapsesta asti semmoinen auttajasyndrooma ja ää, se on ehkä ollut myös sitten tavallaan se syy siihen, minkä takia itse on nyt kolme burnout-jaksoa tähän 35 vuoden ikään mennessä sairastanut. Siinä oli kolme vai neljä semmoista pidempää masennuskautta kanssa. Ja... Mm, se on ehkä sellainen isoin tekijä omaan mielenterveyden kannalta on ollut se semmoinen joo joo -mies -rooli. Että se on semmoinen ollut kuluttava, että tekee kaiken muiden ja puolesta tai muiden eteen ja sitten vähän unohtaa itsensä. Se oli töissä ja vapaa-ajalla ja kavereiden kanssa ja parisuhteessa ja silleen niin tota – ja itse asiassa tässä nyt tänä keväänä oli viimeisin semmoinen hetki, että tai nyt tajustin, että rupeaa vähän daivaamaan niin sanotusti, että sitten tuli. Mutta nykyään onneksi on siinä asemassa, että tunnistaa jo itse, että nyt sitten, että sitten soitti aikaa ja kävi siellä höpöttelemässä taas enempi, enempi vähän ja, ja, ja saatiin niin sanotusti raiteille vähän paremmin. Sehän se tuppaa olemaan, että kun kilometrejä kertyy meille kaikille, me opitaan navigoimaan sen, sen meidän oma, omassa harvassa mm. aivuassa, me tunnistetaan ne asiat. Ja tämä nyt on herkullinen tilanne, koska mä oon tällä hetkellä, mä en tiedä paistaako se susta läpi, ja mäkin oon tottunut kahlitsemaan oman, omia piirteitäni vähän niin kuin boksiin sen ajan, kun on pakkuun. Mä olen tällä hetkellä todella uupunut. Mm -hmm. Mulle kes äh, kevät ja kesän aloitus, sisääntyvä valon määrä, niin kuin Sara Siipolan kanssa juteltiin, tota, niin, niin mulle se on sellainen, meille molemmille se oli sellainen niin kuin ahdistava tekijä. Mä en ole koskaan pimpointanut miksi, mutta tämä on tosi raskas vuoden aikaa mulle. Mulla ei ole selkeä traumaa tai tietysti mielleyhtymää, mm -hmm. että okei, okay, koska mut jätettiin silloin, mua petettiin silloin, mut hakattiin silloin tosi pahasti, että se olisi jotenkin. Vaan että mä olen tällä hetkellä todella ra raskaasti uupunut, olla on voimavarat todella seitin ohuet, yeah. mutta mäkin tunnistin ajoissa. Mä huomasin, että miten mun persoon alkaa muuttua. se hymyileminen on vaikeampaa. Mä en saa että mä saan oikein iloa enää mistään. Lapsille tiuski ihan älyttömän turhasta asiasta, niin se on hyvä, että osaa painaa sitä jarrua. Jarrua ja sitten tota, niin lähtee maadottamaan itteensä. Totani, <coughs> Mutta tunnistan myös tuon jeesus se jos on se auttajasyndrooma ja ensiksi muiden tarpeet, sitten vasta minä itse, jos se vaihe tulee. Koska... Niin jos on aikaa. Niin, ja jos on aikaa, <laughs> koska miten sulla voisi olla aikaa miettiä sun omaa, tai panostaa sun omaa hyvinvointia, jos etes Jumala ei miettäisi sitä, että sä tietoisesti valitset aina kaikki muut ja sitten vasta minä itse. Mistä sulla on noussut tällainen syndrooma sitten? Äitisuhde oli sellainen, että porukat eros olisinko ollut toka luokalla ehkä. Ja äiti on ollut tota, aina hyvin somaattisesti sairas. Paljon kaiken näköisiä liikuntaelinsairauksia, reumaa ja selkäsairauksia, kaiken näköisiä. Ja tavallaan se huolehtien rooli tuli sitten hyvin, hyvin tota, no niin, nuorena, nuorena, mukaan tähän, tähän kuvioon, että tuli, tuli niin hoidettua kauppahommia ja Kelaan asioita ja niin päin pois apteekkihommia hommia ja tota sit se jotenkin vaan niinku jäi ehkä se rooli päälle, sit toki mä oon aina ollut niinku kaveriporukankin iso kokoisin tai pihayhteisöjen iso kokoisin, niin sitten vähän niinku jostain syystä se rooli tuli ensin sinnekin mukaan ja, ja, ja. Sit se vähän eskaloitu ehkä niinku mitä enemmän teini ikään meni, että kun ruvettiin katsomaan niinku vaikka opiskelujuttuja, niin tuli tehty. Tai alkoholin käyttö esimerkiksi. Mä en käyttänyt alkoholia niin 18-vuotiaana ekan kerran. Ihan vaan sen takia, että en halunnut enää niin kuin sitten kuormittaa mutsia. Että, no, olin sitten semmoinen kiltti, kiltti, poika. Että, että, sieltä se niin kuin kumpuaa. Sehän on hirveän luontainen ja varmasti moni kuulija katselija kyllä osaa vetää itsekseen sen syy-seurausyhtälön, että kun sä olit nuorena ja iä, nuor, nuoressa iässä jo sitten pakotettu ottamaan sitä vastuuta, hoitamaan just äidin asioita. Ja siellähän me opetaan niitä käytösmalleja tuota, niin kognitiivisessa kehityksessä, niitä hyviä ja huonoja sitten, niin että jos sä siellä opit jotain, niin se sitten kantaa pitkälle kanssa, Kans Ja siis sehän on mahtava, mahtava piirrekki, mutta... Sillä tota, niin, presenssillä, että sä kuitenkin varjelet sit sitä omaakin jaksamista, koska sitten kun me itse paletaan loppuun, niin sitten meistä ei ole hyötyä kellekään. Joo, ja tässä meni tosi pitkään niin kun oppia tämä, että, että sanotaanko, että nykyisessä parisuhteessa vasta niin kun puoliso opetti yksinkertaisesti, että kyllä mä ne tiedostin, mutta mä vaan painoin ne niin taka-alalle ja niin kun suuterilapsella ei vaan ollut niin kun kenkiä ennen kuin sitten oli niin kun joku muu pysäytti sen junan ja ruvettiin niin enemmän sitten tekemään itsensä eteen asioita. Ennen kuin tuota, niin puoliso veti sut oikeille raiteille, niin millainen sä olit itseäsi kohtaa armeliaisuudessa näkövinkkelistä? Vaadit sä itseltäsi paljon? No edelleenkin ihan liian ankara. Ihan, ihan liian ankara ja ää, se näkyy hyvänä ja huonona asiana arissa, että tota, aikaisemmin tuli paljonkin kilpaurheiltua ennen kuin tota, Lonkat, lonkat vaiheltiin tekonivelin tuossa. Ja se on aina joko 120 lasissa tai sitten ei niinku ollenkaan. Et nyt ollaan siinä elämäntilanteessa, että opetellaan käymään vaikka kuntosalilla silleen vaan niin kuin terveysnäkökulmasta. Mm. Se oli aina kilpaurheilu. Ihan, mä aloitin, mä olin tosi siis todella todella rajuusti ylipainoinen niin kuin koko kouluajan. Ja sieltä tuli, <coughs> tulikin koulukiusaamista sitten aika rajulla kädellä kyllä. Mut heti kun aloitin sitten ammattikoulun ekalla luokalla ehkä kamppailu-urheiluhommat, niin se oli niin kuin samaan tien. Se oli ensimmäisen vuoden jälkeen 11 reeniä viikossa ja SM-kisoja kohti ja niin <lossi> kaikki tai ei mitään. Millaista se sun sisäinen dialogi on sitten nykyään, jos ja kun koet ehkä pettymyksen fiiliksiä siihen omaa suorittamiseen? niin miten sä puhut itsellesi? Se keskustelu menee ehkä silleen, että mä pystyn niin hyväksymään sen, että kaikki ei mennyt suoraan maaliin, mutta se on kyllä edelleen se, että se ei niin kuin pysähdy se juna nyt siihen ekaan niin kuin epäonnistumiseen, että se vaan puskuttaa niin diiselinä sitten läpi, Et esimerkiksi työrintamalla niin en mä niin yksinkertaisesti, mä en vaan anna niin kuin periksi asioita, mitä mä niin haluan tehdä ja mihinkä mä haluan päästä, mutta että nykyään se ei ehkä niin kuin, öö, valtaa sitä mieltä ja aikaa niin paljon sitten se epäonnistuminen. Sehän on ensimmäistä kertaa, kun näihin asioihin tulee kosketusta just burnoutin merkeissä, niin se itse dialogi, mitä me, mitä me puhutaan ja ajatellaan itsestämme, niin se voi olla tosi helvetin julmaa ja brutaalia ja niin kuin ruokkii, vaan se on kuin bensaali, bensaaliekkeihin sitten ja syventää sitä meidän ahdinkoa. Ja siis kukaan ei ole meille pettymyksen keskellä niin julma kuin me itse ennen kuin meistä opitaan sitten ottamaan kuristusosia siis meidän sisäistä äänestä ja hyväksytään se, että asia täydellisyyttä ei ole olemassa. Meidän ei tarvitse suorittaa täydellisesti ja se te, epäonnistuminen ei tee te, meistä yhtään huonompaa. Meillä on vaan useampi pysäkki ehkä sinne matkalla sinne ultimaatse, mikä ikinä se meidän endgame ja tavoite onkaan siellä tuota, niin maalilinjan jäl, jälkeen sitten. Mutta tuota, niin me annussetaan varmasti molemmat, että osoitetaan lempeyttä. Osoittakaa lempeyttä itseään kohtaan silloin, kun asiat ei mene silloin, kun... Si, tai, sillä tavalla, kun te haluaisitte. Te voitte yrittää aina uudestaan. Muistatko, millainen se ensimmäinen kosketus sulla oli burnouttiin? Miten sä aloit oireilemaan? Mm, ne oli ihan fyysisiä oireita. Mm. Eihän ne monesti on. Joo. Se, ja eihän, en mä niinku itse sitä tajunnut, mistä oli kyse. Mä olin ehkä noin reilu, no ehkä olisinko ollut vielä 20 edes. No just ja just varmaan ehkä parikymmentä. Ja tota, se oli aikaa, kun itse asiassa aloitin nämä sote -ala opiskelut. Al opiskelut ja sitten siinä vaiheessa oltiin niin kuin mutsin kanssa pidettiin ensin niin kuin mummosta huolta ja sitten mä pidin mummosta ja mutsista huolta mm -hmm. ja sitten tulin tälle alalle, missä sit aloitin niin kehitysvammaisten ohjaajana asuntolassa, että sitten kun siinä oli vielä 30 kehitysvammasta niin osaltaan huolettava, niin sitten niin rupesi huomaa, että nyt on vain niin vaan yksinkertaisesti liikaa ja sen aikainen parisuhde vähän ennen sitä, niin siinä oli varmaan niin yksinkertaisesti vaan niin liikaa huolehdittavaa niin sanotusti, että ja sydänoireita, unettomuutta, mm mitä kaikkea siellä olisi, sit sitä mielialan laskua tietysti, että kun ei enää mikään jaksanut kiinnostaa eikä mikään niin aiheut... mikään ei tuntunut miltä. Mm -hmm. et ne oli semmoisia, että mitä vittua tässä niinku oikein tapahtuu, että, että, peruspositiivinen ihminen kuitenkin on niin luonteeltaan ja menevä ja kaikkea sitten ei yhtäkkiä niinku mikään natsannutkaan. Niin se oli vähän semmoinen herättelevä kokemus sitten siinä, että Tuohan on että mikään ei tunnu miltään. Mulla on tällä hetkellä menossa justiinsa se feisi, mutta samalla mä oon oppinut navigoimaan sen oman aivomassani kanssa, tiedätkö? että kyllä mä teen edelleen asioita ja mä tiedän niin kuin rationaalisesti, mistä mm -hmm. nämä jutut johtuu. Niin mä se, sitten tiedostamalla sen kaiken, mitä on tapahtumassa syy-seurausyhtälössä, niin mä saan kuitenkin iloa, vaikka mä nyt olen niin kuin määritelmällisesti siinä niin kuin tilassa, missä ei ole Joo. tällä hetkellä mikään, mikään tunnu miltään. Mutta Surullistahan se on, että, ja niin kuin ja nämä tulevat kokemuksen kautta. Mm. Kun sä käyt siellä sammio mm. useammin ja niin sitten sä pikkuhiljaa rupeat niin kuin keksimään, että miten pysyy sitten pinnalla ja miten pystyy puuskuttaa eteenpäin. Joo, ja se on niin kuin jännä, miten meillä ihmisillä on semmoinen epärealistinen ajatus siitä, että mitenkä paljon ja mitenkä pitkälle me niin kuin jaksetaan. Mm. Et vaikka me niin kuin tiedostettaisiin, että nyt ei ole kaikki hyvin, niin kyllä se menee ohi. Kyllä, se tästä. No vittuko, ei se välttämättä aina siitä. Ei se mene, ja ei mm -hmm. se mene sellaisella niin kuin ehkä hivenen junttimaisellakaan ajattelulla, että kyllä se vaan tästä. Ketään meistä ei ole rokotettu mielenterveys. Ongelmia kohtaan, ketä me, meistä ei ole superboostattu sen jaksamisen osalta, että me ollaan niin kuin, ideaali tilannehan on oistia, että me ollaan alle maan 24 tunnin ajossa, mm -hmm. Ja me ollaan hyvin rasvattu kone ja kaikki vaan toimii ja niin kuin koko ajan, niin kuin pienitkin prikat ne pysyy kasassa siellä koneistossa, mutta kun nekin autot vaatii huoltoa. Ihan samanlaisia installaatioita me ihmiset ollaan. Me tarvitaan huolenpitoa, meidän pitää pysähtyä. Ja siis mä en tiedä, onko kukaan koskaan kuollut sillä ajatuksella, että kuolivuotella miettii, että voi vittu, kun mä olisin tehnyt enemmän duunia. Tai <tosilut> vittu, kun mä olisin antanut itsestäni enemmän, että mulla on aika laisko paska-olo. Olisi pitänyt saada maksaa enemmän veroja. Ja. <tosilut> joo, joo. Ka ka kaik Kaikkea tällaista. Mutta ei, meidän pitää... Mutta surullisesti se tulee tosiaan vaan sitä kautta, että tulee kokemus näistä asioista. Mm. Koska muutenhan, niin kuin, kyllä mäkin muistan, jokaisen nuoreen tuolla on varmaan sellainen niin voittaja olla, tai valtaosalla siitä, että kun on sitä nuoruuden intoa, vimmaa, energiaa ja fyysistä kuntoa, niin että pystyy sitten ja jaksaa ja haluaa vaan koko ajan mennä eteenpäin. Ja sitten se kärsimättömyys. Mä en tiedä, missä vaiheessa ihmisellä, että onko edelleen, sulla on ehkä insighttia tähän mm. enemmän, onko nuoret sun mielestä sun duuniperspektiivistä niin kauhean kärsimättömiä nykyään? Ei mun mielestä. Siis, toki se on hyvin spesifi kohderyhmä, minkä, missä mä ne nuoret niin tapaan, tapaa, mutta mm -hmm. tota, en mä kyllä sanoisi, että ne on kärsimättömiä. Mun mielestä ne, ne mun nuoret, kun ne kuitenkin niin systeemissä pyörii mukana ja se niin varmaan tietin, niin se ei ole aina niin maailman nopein prosessi pyöriä pyöriä instituutiosta toiseen niin niin tota, ja mm, ootella kaiken maailman päätöksiä ja niin päin pois, niin tuota, mun mielestä ne yllättävän hyvin kestää niin kuin sitä. Toki pääsääntöisesti mullekin ohjautuu sit sellaisia nuoria, mitkä on jo kokenut aika paljon. Mm -hmm. Että tota, sitten tavallaan toki, jos me ruvetaan niin yleisesti puhumaan nuorista, niin eihän nykypäivänä mikään saa kestää yhtään mitään. Kaikki pitää saada niin heti ja kaiken pitää olla saatavilla koko ajan. Et se on niin kyllä ihan totta, mutta tuolla omalla työkentällä, niin toki, että kun tosi nuoretkin on jo nähnyt paljon elämää, mm. niin, niin tota, semmoinen tietynlainen elämänkatsomus heillä on niin kuin kuitenkin erilainen ehkä kun niin sanotusti vaikka sitten semmoisella, jos nyt rumaasti sanotaan, niin semmoinen kultalusiikka persessä syntyneellä nuorella. Että se on erilainen se ajatusmaan. Sä hyvin erottelit tota ni vastauksen tuohon mun kysymykseen ja se on totta <coughs> yleisellä tasolla, niin kärsimättömyys on se päivän sana. Et me eletään mm -hmm. hektisesti jo niin erilaisessa. Hetkeen, mitä vuosimallia sä olit? 89. 89, jes. no, mä oon 83. Eli me mennään niin kuin in the same luokkaa, mm -hmm. mutta tos, niin maailma on muuttunut hirveästi, että se tempo oli karmeasti erilainen silloin, kun me oltiin tota, niin nuor, nuorena. Nykyään niin kuin kaikki info kulkee sun taskussa. se voit olla yhteydessä keneen tahansa, missä tahansa, mihin kellonaikaan tahansa. Ja sitten musta tuntuu karme, kovin usein, sitten, että sellainen, niin kuin, enää ei ole sijaa sellaiselle, että jos haluat lähteä tekemään jotain, niin se palkinto pitää tulla heti. Sellainen pitkäjänteinen toisto ja toiston perä duuni kohti sitä sun endgameä, ja sekin vielä, että sun et, sä et edes välttämättä niinku odota mitään palkintoa niin välipysäkeillä, vaan että se palkinto on siellä niinku monen monen vuoden päässä ehkä, niin sellainen kärsivällisyys, se puuttuu hirveän usein jengiiltä ja jokainen haluaa olla nopeasti tyydyttynyt. Nopea esimerkki, vaikka se parisuhde päätyy eroon, niin löytyy helvetisti opuksia, että mitä siitä päästään yli, miten se nopeasti eteenpäin, eikä että pysähdyttäisi, funtsittaisi tilanne, prosessoida asioita ja sitten mennään eteenpäin. Niin kuin sellainen nopea tyydyttyminen, se tuntuu olevan tämän päivän sana. Joo ja mä oon ja mä puhun tästä paljon omassa työssä, mm. että tota tämän, mites mä kuulen vanhalta, kun mä sanon, että nykyajan nuorison kanssa, mutta siis nykyajan maailman kanssa on se ongelma, kun ö, mikään ei saa tuntua koskaan pahalta ja kaikilla pitää olla koko ajan hyvä mieli ja kaikki voittaa niissä hippokisoissa. Mm. Niin tavallaan miksi lapsi niin kuin, tai nuoret, niin miksi niitte, eihän ne tunne sellaista käsitettä kuin pitkäjänteinen työ tai niin kuin, kun ei kestä. Siis se on, että se, tämä just, ei saa tulla pahaa mieli mistään, tarkoittaa käytännössä mun työssä sitä, että nuoret ei kestä vastoin vastoinkäymisiä. Mm. Se on niin ihan naurettavaa välillä, että jos miettii just meidän lapsuutta niin, niin tota, mm, ne ongelmat, mitä siinä, sinä aikana tuli, niin olisi varmaan niin laitoshuollossa tosi moni nuori tällä hetkellä, jos joutuisi kokea sellaisia pettymyksiä, mitä siihen aikaan. Toki eihän me osattu ajatella, että ne on niin isompia pettymyksiä, se oli vaan ihan arkea. Joo, toi on hyvin sanottu ja mä en tiedä sitten, miten toi tilanne saa taas paremmaksi, mutta eihän me voidaan eihän se re, realistinen oletusarvo ole, että nuoret osaisivat sitten käsitellä pettymyksiä, niin. jos ei altista niitä pettymyksille. Joo. Mä ymmärrän kyllä niin kuin fair play ajatuksia ja kaikki pelaa ja hippokisäys kaikki saa mitään ja silleen. Mutta sitten niin kuin siinä on just kompastuskivenä se, että okei, okay, sitten me ei alista pettymyksille. Musta ei ollutkaan tähän. Esimerkiksi mä pelasin käy yhdeksän vuotta. Jumalauta, että olisi makea olla niin kuin Sami Lepistön kanssa pelattiin lätkää samassa jengissä, Fudis mm -hmm. Sami on painunut NRI ja voittanut MM-kultaa leijonissa. Olisi ollut helvetin makea, mutta guess what, musta ei ollut siihen. Niin. Niin se ei palvele, jos mietitään niin kuin vaikka jotain tai jotain leijonalaumaa Savannilla, niin se, että se yks yksilö ei sitten pärjää ja aja sen niin kuin lauman etua, niin eihän se ole hyväksi sille laumalle, eikä se ole hyväksi sille yksilöllekään. Ei se ole. Niin se olisi älyttömän paljon parempi sitten, että Vanhem, van, vanhemmilla on mun mielestä tässä niin kuin tosi iso rooli. Ja sitten jos niin kuin puhutaan laitoista, että ei ole vanhempia, niin sitten niin kuin järje, järjestelmällä. Mutta niin kuin, et jos susta ei ole johonkin, koska se, sehän on myös tosi romanttinen ajatus, että minusta on kaikkeen. Mä pystyn ihan mihin vaan, kuhan mä vaan oikeasti kelaan sitä. Mutta esimerkiksi, musta ei ollut nr pelaajaksi musta ei ollut astronautiksi, mm -hmm. ja 500 miljoonaa muuta asiaa. Mutta guess what, mä löysin niitä mun hyviä juttuja, missä mä pystyn navigoimaan ja tekemään. Joo, ja tää on niinku just se juttu. Niinku sä, sä, mä varmaan hankin nyt <laughs> vihaa, ja tuolla kun mä sanoin, että et kaikkien pitää voittaa hippokisoissa, mun mielestä se ei tosiaan pidä olla niin. Mm. Mutta samaan aikaan se, että siellä on ne huiput, mitkä nyt vaikka voittaa sen juoksukisan tai pallonheiton. Mutta sitten se, että joku tulee ja osallistuu siitä huolimatta siihen, niin eihän se sitä, että vaikka hän ei voita. Niin siitä huolimatta me voidaan antaa hyvää palaute ja niin kehua sitä osallistumisesta ja yrittämisestä ja itsensä voittamisesta. Se ei tavallaan, niin musta tuntuu, että nämä nykyyhteiskunnassa niin on vain ääripäät, et, eikä mitään siinä välillä. Mm. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että jos se nyt et saavuta siellä hippokisoissa vaikka on yhtä, para, on yhtä hyvä kuin se paras siellä, niin mm. et se, että sä epäonnistut nyt siinä ja tai se ei mennyt maaliin, mikä ei estä sua, että yrität uudestaan keskua taas niiden samojen toistoja, ja se sen harjoittelun duunin kautta sä voi päästä niinku paremmalle levelille. Sitten se, että miten niinku korkealle tasolle, niin se sitten on keissi erikseen, että kyllä me ei kaikki luo luontaisia no joihinkin asioihin. – Se vaan pitää löytää niinku se oma juttu ja mun mielestä se on hyvä vertauskuva, että kun on olemassa niin aivokirurkea mm. ja sitten on olemassa, no mä oon ollut vaikka pullanpakkaajana mm. tai roskakuski joku, niin ihan samalla tavalla me tarvitaan sitä aivokirurgiaa, mm. mutta jos meillä ei ole sitä roskakuskia vaikka tai pullanpakkaajia, niin kyllä se ärsyttää se kun siellä roskat on tuolla tiellä tai sitten ei ole paakkele työpöydällä tai tuolla työmaalla aamukahvin kanssa, niin Kaikille on niinku paikkansa, mut sit niinku tavallaan se on mun mielestä hirvittävä epäreilu just, että sanotaan, että susta on ihan mihin sä vaan haluat. Mm -hmm. No mä halusin olla palomies tai poliisi, mut mulla on epilepsi, niin mä voin olla kumpaakaan. Mm -hmm. Niin, niin mutta se on realiteettia, mutta se ei ole, ja mä ymmärrän siis, mullahan on vahva mielipide itsemurhista, mm. että jokainen niistä ei ole estettävissä. Mä ei, pysyn joo. siinä vankkumattomasti, ja jos mä olisin väärässä, niin itsemurhatilastoja ei olisi. Mä ymmärrän, miksei se ole populistinen mielipide, koska se samalla voi viedä toivon joltain, joka mm. niin kuin kokee sitä itsetuhoisuutta. Mm. Ei helvetti mitä jos mä en klaaraakaan tästä, mä ymmärrän sen, mutta missä kulkee se raja, että meidän pitää modifioida faktoja ja totuutta sen mukaan, että joku ei laaraa sitten sen realiteetin kanssa ja millä se on. Ja sama kun meillä on yhteiskunna, yhteiskunnassa kilpailu kaikesta, duunipaikoista, harrasteurheilussa, kilpaurheilussa, asunnoista, kumppaneista, että me saadaan tilattua se joku tuote verkkokaupasta ennen kuin ne myydään loppuun. Kaikesta on kilpailu, niin se on järjen vastaista kieltää sen kilpailun olemassaolo ja boostata just sitä ajatusta, että esimerkiksi kaikki saa mitalin. Koska sitten taas se, joka oli selkeästi paras siellä hippoihdoissa ja voitti kaikki muut, niin se, että joku saa mitalia, joka tuli viimeisenäkin, niin sekin voi luoda sellaista epätervettä ajatuskelaa, että hetkinen, että miksi toikin saa, koska niin kun oli helvetin paljon parempi, onko mä yhtä huono kuin toi, että sekin voi vääristää. Niin, tai että miksi mä yritän? Mm. Jos vähempikin riittää, niin miksi yrittää se olla suvereeni? Joo, kyllä juuri näin. Mutta joo, ehkä me summataan tämä osio siihen, että pettymykset on helvetin hyviä, tota, niin opettakaa niitä, altistakaa nuoria lapsiin. niin eihän se ole kivaa, kun oma muksu vaikka on pettynyt joskus. No mutta mut, mut, niin, mut se on karhun palvelus vanhemmilta ja ympärillä olevilta ammattiihmisiltä, jos me ei niitä pettymyksiä tuoteta. Koska sitten kun tulee se ikä, että niitä velvollisuuksia rupeakin tulee, että ei ole pelkkiä oikeuksia enää, niin sitten se korttitalo romahtaa ja sitten mun puhelin soi, että hei, onko tilaa, että mm. olisi yksi nuori. Mm. – Näin se menee. – Se on just näin. Totta kai me halutaan kaikki suojella sitä jälkikasvua ja nuorisoa, mm. ja, mutta tota, niin rajat on kyllä kaikella siinä, niin kuin mitä se on sitten se tough lovekin. Niin. – oh, niin täällä lukee, että rajat on rakkautta. Että... – Ne on rakkautta, mm. ne todellakin on sitä. Ää... – se on eka burnout, mikä suu silloin tuli, ja sen jälkeen niitä on tullut useampiakin sitten. Mutta miten pääsit navigoimaan sieltä ensimmäisestä burnoutista? Miten ne, mitä ne konkreettiset askeleet oli, joita se lähitsit ottamaan? Konkreettiset askeleet oli tota, sairauslomaa. Se pitää sanoa, että mulla on aina ollut, kun mulla on mennyt huonosti, niin mulla on aina sattunut niin todella hyvät esimiehet. Tai esihenkilöt pitää sanoa nykypäivänä, mutta että todella hyvät. Et silloin nuori tälle alalle just tullut ja uusi esimies siinä firmassa. Hän otti tosi hyvin huomioon, sanoi me työterveyteen, että otetaan sitä kautta ja jutellaan sitten kun kolmikantakeskustelut, kun tuut takaisin. Ja, no toki Työterveyden suhteen olisi voinut olla vähän parantamista, koska sehän ei ollut sitten muuta kuin se lapun kirjoittaminen ja mielialalääkkeet. Ja, mm. ja, ja tota, <coughs> ei, mit, ei mitään ohjausta terapiaan tai mihinkään muuhunkaan. Toki en tiedä, olisinko silloin kaksikymppisenä kovana jätkänä niin mennyt ehkä terapiaan. Todennäköisesti en, mutta tota, ei ollut myöskään sitä vaihtoehtoa. Koitko silloin, että sun pitää pärjätä yksin? No joo, kyllä mä niinku koen, siinä oli se parisuhde silloin päättynyt. Sitten tuntui ehkä silloin parikymppisenä niin kavereille, muille jätkille vähän ehkä luonnottomalta puhua jostain saamat, niinku, ei saanut mitään aikaan tai, tai tota, tuntuu, että seinät kaatuu päälle ja sitten ei halunnut kuormittaa. Ja, niin aika yksin siinä loppupeleissä sitten niin tarposen, olisinko mä ollut ehkä – kolme viikkoa silloin pois töistä. Ja tota, popsin sen mirtatsapiini, ei mirtatsapiini, kun tuon, kun tuon, tuon silloin naamariin ja jatkoin töitä. Mä en oikein tiedä, millä toi kamenisjälki saa taitettua tai tuleeko sekin vaan surullisesti ajan ja elämän kautta, tota niin, että se puhumisen kulttuuri ja miten sitten, mä en tiedä tuleeko se koskaan muuttumaan, että ja varsinkin painotetummin, niin kuin, miten nuoret miehen aikuisen alut pojat tuolla puhuu sitten näistä asioista keskenään. Vai tuleeko se sitten vaan tosiaan ajan kanssa! Ja kun keräät kokemuksia ja hiffaa, että ei helvetti, että tota, niin muutkin tarpeet taistelee näiden asioiden kanssa. Mä en mm. olekaan yksin näiden mm. kelojen kanssa, mä en olekaan uniikki tämän asian suhteen. Joo, siis mä oon sitä mieltä, että äh, tämä meidän puhumattomuus on niin kun ylisukupolvista traumaa sieltä sota-ajalta. Mm. Ja niin siis varmasti onkin, että jos miettii omaa lapsuutta, niin ei me olla, tai siis vaikka mä puhuin, mietin tältä hetkeäkin, niin en mä ole mun ukon kanssa niin kuin esimerkiksi koskaan puhunut mistään tunteesta. En no, Ta minäkö. Tai seksistä tai mm -hmm. niin kuin, <laughs> mistään tällaisesta, että niin kuin, ihan ei, ei sitä vaan niin kuin ole ollut. Ja nyt taas niin kuin, kun, työksesi, kun niin kuin teet sitä tunnetaitojen harjoittelua ja tunteiden opettamista ja kaikkea tällaista näin, niin Mulle on tosi sydäntä lämmittävä se, että pojatkin kyllä puhuu nykyään. Okei, okay, On ja se varmasti niin kuin tavallaan nyt on se sukupolven menossa. Mm. Että se on normaalia puhua. Se on ok niin kuin poikien itkeä <coughs> ja näin. Ja se on varmasti isoksi osaksi niin kuin just tämmöistä duunia, mitä sä nyt teet. Että sä teet tätä hommaa niin kuin näkyväksi mm. isossa ja just tällä, että sä voit katsoa tämmöisen videon sieltä omalta puhelimelta siellä omassa huoneessa, kun sulla on se paska fiilis. Mm. Niin se on paljon, kun eihän meillä ollut semmoista mahdollisuutta. Se, se jos se olisi ollut, niin se oltaisiin viety jonnekin nuorten polille ehkä juttelemaan jonnekin. Eihän sitä ollut missään, edes kirjastossa saatavilla mitään niin mielenterveyteen liittyvää kirjallisuutta, niin mitä lapset olisi voinut lukea. Ei niin, ja tässä tulee niin kuin kaikille nykynuorille, niin oikeasti ennen mentiin kirjastoon hakemaan tietoa tai ostettiin joku lehti R. tai, r tai joo, tait. Joo, tait. Joo netti jos halusit mennä, niin se sait olla, oliko se maksimissaan 15 minuuttia, kun 5-6 modemia soitettiin, se Juu, karve Jos se ääni. yhdisti. jos se yhdisti <laughs> ja sitten se vartin jälkeen se oli ihan helvetin kallistolla verkossa, että ne oli oikeasti ne tompaksut ensyklopediat, mistä Juu, haettiin tietoa. Farmakafennikat. <laughs> just näin, mistä haettiin aiemmin tietoa sitä kaikesta. Mutta joo, eihän meillä ollut sitä nuoruudessa. Mä muistin, siis olihan MySpaceä tai Irk-gallerioita ja tollaista, mutta en mä tiedä siis, ei ollut mitään sellaista niin sosiaalista mediaa, tai Hei. missä on voinut pörrätä. Discord, mikä on nyt nuorilla sitten, missä voi vaihdella kokemuksia ja ajatuksia, että nuoret voi ikäistensä kanssa jutella niin kuin mm. verkkoväityksellä anonyymisti, koska onhan se jo helvetimoinen iso harppaus oikeaan ja hyvään suuntaan, että nuoret voi jutella keskenään. Yhdessä se kynnys on niin paljon pienempi kuin kasvatusten sitten nuorten lähtee juttelemaan näistä asioista. Mutta toi on niin kuin Kiitos noista sanoista, mutta se just, mitä sä hienosti tuossa sitten, että sä voit olla puhelimella, sä voit katsoa jossain. Mm. Kenenkään ei tarvitse tietää, mitä sä teet. Mutta sama se on tota niin, kaikilla muillakin varmaan meidän ikälua jätkillä. En mäkään koskaan Fajankaan puhunut tunteista. En mä muista, että se olisi sanonut, että se rakastaa mua. En mä muista, että se olisi halannut hala, mua ja siis mun jannuja. Mä halaan joka päivä, kun on täällä. Mm. 13 vuotias saa vieläkin hyvän asuun, kun vaikka ei tosiaan aina halua, si halua, sitä. Ja, aina. Ja siis yksi makea juttu. Tämä voi olla vanhan kertaamista, missä mä oon onnistunut itse. Mä oon tehnyt paljon vaurioita, en mä nyt mitenkään korifio mm. itseäni, Mutta se, että niin mun 13-vuotias, vaikka se on kavereiden soittaa mulle ja pyytää, että voiko saada femmaa, he käy hesellä syömässä. Mm. Niin se puhelu päättyy siinä, niin kuin kavereiden kuulee. Että okei, okay, kiitti, mä rakastan sua. Mm. Se on makea juttu. Siinä on tehty paljon oikein silloin. Siinä on tehty jotain, mä oon pystynyt tekemään oikein. Että mä en niinku, vaikka mä teen, nyt te nopea rönsy. Mm -hmm. äh, Vaikka mä teen, tätä formaattia, ja mä voisin käydä loputtomiin puhumassa, kouluissa, mielenterveydestä. Mä voisin luoda vertaistukea tätä kautta. Mä oon sen verran kuitenkin tietoinen siitä, milloin mä oon ollut. Että mun kirjoissa, mä en oo, tiedätkö, yhtään parempi jätkä niiden asioiden takia. Mä teen sitä, Pääpainoa ja pääajatuksena siinä, että joku muu ei tee niitä samoja virheitä. Virheit, niin. Koska se on niin saatanan paska-fiilis tehdä ne virheitä ja sitten kantaa, koska niin kuin oliko se Pirates of the Caribbean-leffassa sanoi, että kyse ei ole siitä, että sä elät ikuisesti vai että sä lähdet kanssa ikuisesti. Mm. Niin se on, mä en halua, että joku muu tekee niitä samoja virheitä, Joo. jos se ei itse pysty olemaan avoin ja puhumaan ihan niin kuin kaikesta mistä vaan ja tuomaan ne kipukohdat ja niin kuin kaikki omat mokansa päivänvaloja ja just että älä sä vaan tee näitä juttuja, yritetään pelata paremmin. Ja se on nimenomaan tota taas tähän niin, niin kuin sun tyylisillä ja mun tyylisillä ihmisillä on niinku se isoin vaikutusmahdollisuus, että sä oot käynyt ne jutut, mitä sä nyt yrität kertoa, että sä, se toinen nuori ei niin kuin kävi sitä samaa läpi, ite, niin se nuori kuuntelee sitä, kuka on käynyt sen saman läpi. Ite. Sä voit olla ihan miten tahansa fiksu ja kouluttautunut ja hyvä siinä sun duunissa, mutta jos sulla ei ole oikeasti mitään kosketuspintaa, mm. niin voit olla ihan varma, että vaikka se nuori nyökkäilisikin siellä tapaamisella tai palaverissa, niin ei se ota sulta mitään. Ei, diplomit on vaan diplomeja. Totta kai nekin palvelee tarkoitusta on, yhteiskunnallisesti. Ja on, paikassa, on ja niin kuin näin, mutta se fakta on vaan faktaa. Fakta on faktaa, koska tarinat kiehtoo ihmisiä aina sata kertaa sadasta, että sä kuulet jonkun niin kuin aidon kaunistelemattoman tarinan, koska kyllä niin kuin, ei nuoret ole tyhmiä, kuka kukaan ihminen ole tyhmä, kyllä. Jengi blokkaa, jos sä yrität syöttää jotain, millä ei ole todellisuuspohjaa. Sä puhut, se kuuluu ihmisten puheista, eleistä. Ja, ja sitten, kun joku puhuu niin kuin oikeasti sieltä mystisestä niin kuin sisimmästään, niin kuin täysin hmm. varauksetta, se vangitsee kuuntelijan. Sun ei tarvi olla kaksinen jumalauta puhuja, mutta kun sä puhut aidosti ja rehellisesti, ihan millaisena sä oot kokenut asioita, niin sulla on kuulijakuntaa. Jengi blokkaa sen kyllä, että... Niin okei, okay, toi puhuu rehellisesti avoimesti ja se resonoi vahvasti versus sitten sellainen kirjakieli, ehkä opistomainen tyyli, puhu, tyyli puhua jota. Joo, tässä on semmoinen, mihinkä ei pysty samaistumaan tai mm. tavallaan, jos se ei tunnu aidolta, niin se, se, ei vaan toimi. Se ei vaan toimi silloin. Tota niin, kerro meille, millainen saat masentuneena? Hymy kasvoilla ja se ei näy ulospäin pysyt toiminnallisena, jos miettää niin suihkuskäyntiä ja ruoanlaittoa? Joo, se, se, ei ole tavallaan ollut, ja vaikka on ollut masennusjaksoja, mm. niin työkyky on, tai siis silleen niin kuin, että on, olen toki sitten jäänyt töistä pois jossain kohti, mutta tota, tavallaan työt pystyy niin kuin hoitamaan, että se ei ole niin kuin näkynyt koskaan ulospäin. Niin kuin töissä, mutta sitten se saattaa olla semmoista niin kuin ja hygienia hoito kyllä on, että se ei ole niinku ontunut. Mutta sitten se voi olla sitä, että mä en jaksa laittaa ruokaa. Tai niin tuntuu ylitse pääsemättömän vaikeata laittaa ne kolme haarukkaa sieltä tiskialtaista niinku tiskikoneeseen. Mm -hmm. et, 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 ei vaan niinku yksinkertaisesti pysty. Mutta sitten taas, jos ovikello siinä samassa hetkessä soisi, joku kaveri tulisi kylään, niin sitten yhtäkkiä voidaankin laitella vaikka ruokaa. Ja, et se tulee sitten taas sieltä Mä oon vertaistukea hakenut netistä tähän tällaiseen auto- ja että meillä on niin tosi iso semmoinen mielen joustavuus, resilienssi, taitaa olla se, se hieno sana tälle, tälle hommalle, että tavallaan se purkka venyy ihan liian pitkälle ja sitten kun se vaan niin naksahtaa sitten jossain vaiheessa vuosien jälkeen, niin sitten se niin naksahtaa taas pit, niin pitemmäksi aikaa kerrallaan mutta et se on niinku todella, todella pitkä se venyminen ennen kuin se menee poikki. Se on todella pitkä. Mä tunnistan ton itse helvetin hyvin. Ideaaliahan olisi, että se purkka venyis ja palautuisi, että se niin no. elastisuus pysyy siinä ja se joustamattomuus. Ja sitten ladataan ja sitten taas venytetään omiin voimavaroihin. Sitten taas ladataan no. sinne pakkiin. Mutta sitten niinku tyypit, jotka antaa ja antaa. Tästä jo monta vuotta, kun mä havahduin tietysti, siihen, että aina kaikki meni systemaattisesti. Aina kaikki mun edelleen ja se rupesi pituttaa mua. Se alkoi no. syömään itteeni. Mä olin vihane ja mä huomasin sitten en mä aatte hirveän rationaalisesti kuitenkin, en mä en voi olla vihainen kellekään muulle, en niille, kelle mä annan aikaa, niin mä oon mm -hmm. itselleni. Juu, juu. Mä oon päästänyt tilanteen luisumaan tähän taas, vaan mm -hmm. oon tässä tilanteessa, ja mä haluan navigoida Jumalauta täältä pois, niin just se rajaton rakkautta, niin se pätee myös siinä sisäisessä dialogissa. En mm -hmm. Mä vedän ja mä oon opetellut sanomaan ei. Muuten millainen sä oot tyyppinä? Tunnetko tunn, syyllisyyttä siitä, jos sä sanot nyt Tunne. ei? Sillä ei ole niin mitään syytä. Mm -hmm. Ei, ei sille on ei niin kuin ole kuin mitään validia syytä, mutta sanotaanko nyt esimerkiksi vaikka tälle, että ä, mm, Mutsi on edelleen hyvin niin sairaus ja tässä nyt niin kuin koko ajan huonompaan suuntaan ollaan menossa ja vaatisi paljon niin kuin aikaa, mutta et, tai va, ei nyt vaatisi paljon aikaa, mutta olisi hyvä käyttää siellä enemmän aikaa, että kävisi olemassa ja viettämässä hänen kanssaan aikaa, kun on yksinäinen ja kaikkea, mutta sitten myös niin se, että Ö, kun elää koko ajan kipujen kanssa ja ö, elämässä ei hirveästi ole niitä positiivisia asioita, niin sitten se meidän vuorovaikutuskin on hyvin usein niin negatiivisissa Niin sitten, niin kun, te, etkö, ei vaan jaksa yksinkertaisesti niin kun mennä kuuntelemaan mm. sitä negatiivisuutta. Ja sama, mä tiedän, että se on mulle hyvä, että mä en mene, että mä en kuormitu, että mä jaksan olla töissä ja mä jaksan pitää huolta mun nuorista ja että mä saan sen tiliin sitten, että mä pystyn pitää huolta mun perheestä ja tuomaan leipää pöytään ja omalta osaltani ja kaikkea. Mutta siitä huolimatta mulla on niinku tosi paska niinku, fiilis sitä usein. Oot, niinku varsinkin sitten joku joulu ja tällainen, että pitäisi olla, mutta kun en halua olla. <laughs> ja nehän on tota, niin Molemmat ihan vallitseviin, se rationaalinen ajattelu ja se tunnepuoli siinä samassa hetkessä, niin joku, mm. ne on molemmat ihan valideja siinä pääkopassa. Mäkin, mä en käy enää, mä en sanoisi, että mä käyn mitään taistelua sen kanssa, mm. että kun mä sanon ei, niin mun järkipuoli tietää, että ei, kun se. Se, miksi mä sanoin, ei johtuu näistä, mä en ole välinpitämätön mulkku, koska mä nyt <coughs> en B tai T tai J saa jotain tyyppiä. Vahva varjelen sitä mun omaa jaksamistani, Joo. koska mä oon ollut niin saatana monta kertaa siellä syvässä päässä, että mm. tosiaan niin kuin syyttävä katsoo vaan ihan peiliin, että, Joo. että sä teit tämän itelles, että Juuri. sä voit tehdä kellekään muulle. Sun pitää varjella sitä omaa hyvinvointiasi, mutta se syyttävä sävy tosiaan siitä, että, koska se on ollut tosi vaikea tulla sieltä jees jees, miehen tilast pois. Varsinkin, mm. koska sä oot ehkä opettanut sen sun lähiympäristössä siihen, että millainen sä olet tyyppinä, miten sä reagoit. Ja sitten, kun sä et enää teekään, niin, niin rupeeksi vaistumaisesti muuttaa, teille, että onko jotain nyt tap tapahtunut tai tota, niin, eikö toi pidäkään nyt musta enää toi tyyppi. Miksi se käyttäytyy tälleen? Toi yhtään ominaista sille. Onko tämä kuulostaako tällainen yhtään tutut? Joo, ja mä tein, mulla oli tossa, Kävin kanssa avioeron läpi, ite joitain vuosia sitten tässä näin, niin ää, silloin oli semmoinen hyvin tiivis kaveriporukka meillä, ex-vaimon kanssa yhteinen, yhteinen, kaveriporukka, niin mun piti laittaa ihan sinne viestiä, että ei, nyt ei ole niin kenenkään vikaa tai kukaan ei ole tehnyt mitään, mutta mä en yksinkertaisesti jaksa pitää yhteyttä. Mm. Ja osa siitä kaveriporukasta sitten tavallaan niin kuin Vähän hiipu ajan myötä pois, koska en jaksanut mennä niin illaistunjaisiin ja bla bla bla. Ja toki, siis ei olla mitenkään huonossa väleissä, moikata ja niin päin pois vieläkin, mutta, mutta tota, sitten niin tälläkin hetkellä niin kuin parhaat ystävät, niin ne tietää sen, että, että tavallaan mä pysyn kyllä siellä puhelimen päässä, mutta että en mä niin soittele joka viikko tai välttämättä joka kuukauskaan. Mutta tota, et välillä on niitä päiviä, että vaikka joku tuttava tai vaikka isä soittaa, just mä vaan katoon sitä puhelinta tälleen, mutta mä, niin mä en jaksa vastata siihen puhelimeen, koska siellä se niin suurin piirtein tietää, että ei ole mikään hengeä. Mm. Ja sitten on vaan silleen, että nyt, nyt mä en vastaa tähän, että mä otan nyt sitä omaa aikaa. Ja niinku porukka ymmärtää sen nykyään, kun sitä, sen on pystynyt sanomaan. Sehän se on, kommunikaatio on avain mihin tahansa, koska jos sitten sä et tarjoa kontekstia, ihmiset vetää sitten johtopäätöksiä ja sata kertaa sitten ne johtopäätökset on ehkä väärin. Että parempi sanottaa sitä omaa toimintaansa. Mä oon tällä hetkellä siinä pisteessä. Mä en ole vastannut monellekaan tyypille. Mä pystyn navigoimaan ja yksi on tällä hetkellä eron, eron keskellä, niin pystyy sitten reflektoimaan ja juttelemaan siitä tilanteesta mm. hänen kanssaan. Mutta muuten sitten on ollut, että mun yksi helvetin hyvä kaveri yritti tavallaan monta päivää laittoi viestit ja kävi mun mutta mä en vain jaksanut vastata. Mutta ei sieltä tullut, ei, ku, ei muu oven takana että se partiota, mm. tai tullut huolestuneita, vaan että sitten joitakin päiviä siinä oli välissä ja sitten mä laitoin, että otan vähän etäisyyttä, kaikki jees, olen uupunut. Mm. Ja se kuitettiin, että asiakunnossa, että soittele sitten, kun Alkaa tuntumaan siltä. Ja se mm. ovi toimii tämän kyseisen tyypin kanssa mole, molempiin suuntiin. Hänkin on ollut varjo kuormaa nyt viime aikoina. Just lähtenyt yrittäjäpolulle kirjoittaa kirjaa ja ei ole jaksanut vastata muun puheluihin. Se vaatii tosi paljon ystävyydeltä siinä mielessä, että se toinen, jolle jätetään vastaamatta, ei loukkaannut. Että sä ota itteensä siitä, tee Joo. siitä henkilökohtaista. Vaan et mä, olen, mä olin nuorempana tosi reaktiivinen. Mm jos mä koin jotain. Nykyään, jos joku on mun mielestä outoa käytöstä tai poikkeavaa, niin mä, ja se on varmaan tota mun tietää nepsy turette hommaakin, että mä tarviin tosi paljon dataa muutenkin, että sosiaaliset jutut on välillä mulle vaikea ymmärtää, koska mä kuulen kyllä, kun ihmiset puhuu sanat, mutta mä en ihan hiffaa, niin mä kyseen lisää tietoa. Niin nykyään mä en ole reaktiivinen koska mä haluan lisää dataa, jotta mä voin sitten niinku reagoida siihen, että mä oon varmasti ymmärtänyt sen tilanteen ja muuttujat oikein siinä yhtälössä. No et jos joku voi huonosti eikä sen takia vastaa puhelimeen, tai on vähän lyhyt sana, tai ehkä töksäyttävä, niin sitten kyselemällä te saatte oikeasti lisää dataa, sitten no niin voitte reagoida oikein ja paremmin, ja ehkä sitä ystävyyttä kanssa syventäen. Joo. Koska sehän on myös niinku kriisitilanteissa, että monestihan me halutaan kokea, että me tullaan kuulluksi ja nähdyksi ja joku huomaa sen meidän hädän. Mm -hmm. tiedätkö, että meidän ei tarvitse itsestä sanottaa. Ja kyllähän sellaisia niin kuin parisuhteet, perhesuhteet, löytyy, että me kyllä huomataan, että joku tarvii tukea. Niin siitä katoaa kokonaan pois se elementti, tiedätkö, että mua niin ärsyttää, mm -hmm. että sä et nähnyt, että mä tarvitsin sua. Joo. Ja tämä itse asiassa tämä, just mistä sanoit, että sä näet niin mulla on semmoinen, mä en tiedä, onko se niin kuin lahja vai kirous, mutta mä näen ihmisistä, kun niillä on ongelmia. Ja ihmiset ajautuu mulle kertomaan niistä ongelmista myös. Et niin kuin, no, hyvä esimerkki on se, mä oon niin opiskellut myös aikanaan niin kuin kriisityöntekijäksi. Että on traumaattinen kriisityöntekijä ja niitä kaupungilla, omassa kaupungissa tenki useamman vuoden niin kuin kriisipäivystystä. Ja tota, sitten nykyisen puolison kanssa, kun ruvettiin pyörimään, niin silleen, mä, mä, niin kuin, mä, skannaan ihmisiä. Ja jotenkin sieltä aina tulee tämmöisiä juttuja näin, ja sitten niihin vähän niin tarttuu, mikä on muuten helvetin huono juttu, niin sitten kun yrität parisuhdetta rakentaa, että rupeat ottaa sitä ammattiroolia mukaan. Joo, niin sitten niin hän lopetti sen tosi hienosti. Hän sanoi, että nyt panu vittuun tuon kriisityöntekijän <coughs> roolis kanssa. <coughs> <coughs> ja että tota, en tarvii mitään tota, kriisityöntekijää tänne kotiin, että tuota, ihan puoliso riittää. <coughs> Sitten se oli mulle silleen, että no niin, mun pitää tehdä töitä tän eteen. Mutta se on semmoinen, töissähän se on hirvittävän hyvää, kun mä bongaan asiakkaista. Mm -hmm. Aikaisemmin tehtiin väkivaltarikollisten kanssa töitä mielenterveys psykan puolella, niin se on hirveän hyvä juttu, kun sä pongaat niitä juttuja. Sä pääset ennakoivasti käsittelemään ja ottaa kiinni ja nykyään nuorten kanssa sitten silleen, että näenhän mä nyt, että sulla on jotain. Mm. Näin. Mutta tota, se on myös aikamoinen kuorma, koska sitten ammattietiikka on myös niin kova, että kun mä näen niitä juttuja, mä oikeasti niihin puutun sitten niihin asioihin. Ja se kyllä kuormittaa, koska voisi tehdä sen bare minimum, mutta ei anna niin kuin, luonto periksi, ja sitten se vaan niinku on siirtynyt niinku myös tuonne siviilielämään ja nyt sitä on onneksi ruvennut vähän sitten rajaamaan, että kun sai niin tota Tämä... valjastajan elämää kohtaan, tiedätkö, kun olisi katsonut mun peilikuvan puhuvan, koska mä oon kuullut noin samat. Mäkin on profiloitunut varmasti niin kuva, jo, joiltakin osin niin kuin tämän formaatin osalta. mulla mm. voi puhua, mä rakastan puhua ja on kiva kuunnella ja mulla on ehkä niin kuin tietämystäkin sen oman niin kuin kokemuksen kautta, mm. kun on ihmisten kanssa. Niin... Tietyistä tietyist jutuista, mutta mä oon kuullut tuon ihan samankin parisuhteessa. Eri sanamuodoilla, mutta niinku se idea on sama, että voit sä vaan olla niinku kumppani ja unohtaa tuon analyyttisen puolen nyt. Mutta mulla on hirveän vaikea, mulla se juurtaa kanssa osittain siihen, että kun mä turpaan se kolme vuotta yläasteella, niin mulla on sieltä peruja selkärangassa se niinku skannaaminen ihmisiä kohtaa oli silloin niinku kaksi... 2-30 akselilla, kun mä menin sen vihan sokaisemana, mm. että niin onko joku ihminen, niin kuin ehkä sitä vilpillisyyttä mä skannasin, mm. Ja sitä kautta mulle tuli sellainen korostunut kyky sit spotata pieniä nyansseja puheessa, äänenpainoissa, käytöksessä, että tota niin, jos, jos, sä sanot mulle, että en mä tiedä, sä rakastat vuorikiipeilyä, niin mm. että mä sitten revin sen sä rakastat vuorikiipeilyä. Hetken kolme sanaa, mä revin sen ihan atomeiksi. mä yritän tulkita, että rakastat sä oikeasti vuorikiipeilyä. Vai niin kuin yrität sä syöttää mulle jotain kusetusta. Niin sieltä mulla on ehkä tullut sellainen niin kuin... Joo, ja mullahan toi... Kelaa lähtee heti pyörissä silleen, että hei, sä tykkäät niin harrastaa jotain hengenvarrista lajia, minkä takia sun pitää saada semmosia kiksejä jostain, että mikä mm. vajaavaisuus sulla on sun elämässä ollut, että sun pitää hakea tollasta? Joo, no, mä tiiän tunti. Mäkin kelaan ja siis mun nyt viimeisin ek eksää, kenen kanssa omistetaan vielä niin, ja olla nyt pääsemässä siitä pikkuhiljaa, pikku eroon, Niin häntä otti päähän niin maan helvetisti. Mä rupesin aina miettimään ylianalyyttisesti tai tiiä, se niin laajentaa sitä ajattelua siitä niin kuin yhdestä lauseesta niin kuin isommaksi kuplaksi. Okei, okay, mutta... Ja sitten siellä oli jo niin saatana paljon sellaisia multiversaaleja tota, niin eri tarinoita, jotka niin kuin, toisiaan, mutta niin, kyllä mä olen koko ajan kartalla, tietää missä mennään. <tosikin> mutta sitten toinen näki se vaan helvetin puuduttavana. kun mä mietin aina niin kuin laajemmalti vaan, Joo. sitten siinä syy seurausyhtälössä. Se on väli helvetin raskaasta kyllä, että kyllä mä sen niin kuin myönnän ja mäkin teen töitä sen kanssa, että mä himmaan sitä pois. Mutta kyllä mäkin nyt, mä luulen, kun mä seuraavaan parisuhteeseen menen, niin mulle ei ole tietysti sellainen, että okei, sulla on nyt paha olo, ja sit on se vesipiippu. Käy tuohon sohvaan, no, miksi sulla on nyt paha olo? sitä. Et Juuri musta, näin. musta, ei tule mitään kaikkien pelastaa ja terapeuttia parisuhteessa. Joo, ei se ei ole puoliso rooli olla terapeuttina kyllä. Ei, ei. Tukena, Tukena voi, voi olla, mutta, mm, mutta ei terapeuttina. Ja. On. Ja mä rakastan kyllä kuunnella ja mä kuuntelen kyllä. Mutta sitten Joo. kyllä mä niinku, no enempää kontekstia paljettamatta, mutta niinku mullekin avauduttiin mm. suhteessa tietyissä asioissa. Ja sitten mä sanoin, että mä kuuntelen suoma mä autan ja mä tuen mä niinku all the way sun kulmassa. Mm. Mutta mä näen, että me tarvitaan nyt mm. Että mulla ei rahkeet riitä tähän. Mä voin tehdä mun roolin täällä kotona. Mutta mä en lähde sua nyt freudilaisittain tässä Joo. analysoimaan ja tekemään ei siksi, että mä rakastaisin sua yhtään vähemmän, että mm -hmm. niin mennään tää toista reittiä mieluummin. On joo, ja siis mun mielestä tuollainen on niin sen parisuhteen niin vaalimista. Mm -hmm. Koska jos sä otat hoitajan roolin parisuhteessa, niin kyllä se tappaa sitten niin sen ää, intiimiyden sieltä pois ajastaan. Ei mm -hmm. välttämättä heti, mutta ajastaan. Ja kyllä se vaikuttaa sitten niihin muihin osa-alueisiin, että sä muutut siitä kumppanista niin kuin huolenpitäjäksi. No, niin ei, se ei ole enää sama asetelma. Ei ole. Se olisi sitten vähän niin kuin olhoa ja vähän muotoa siinä kohtaa. Se muuttaa dramaattisesti muotoa ja se energia teidän välillä se muuttuu, koska se mikä aiemmin ehkä oli intiimiä, mikä oli niin kuin äh, systemaattisesti rakkautta osottavaa, niin se on muuttunut sitten vaan auttaja ja roolit- roolitukseen, ja se ei ikinä toimi sellaisenaan. Niin kuin mä tein vähän aikaa sitten sen julkaisun, että niinku rakkaus ei yksinään riitä parissa, että se vaatii helvetisti muitakin, muitakin asioita. Ja tossa, siinä yhdessä postauksessa tuli ehkä se mun niinku, ajattelu esiin just, että niinku, kun mä lähden niinku, repimään asioita atomeiksi, ja miksi se saattaa ärsyttää. Mutta samalla se mun aivotyö, niin kyllä se niinku, palvelee sitä mitä ikinä dynamiikkaa se onkaan ystävyydessä ja parisuhteessa. Niin se lähtee, lähtee, hyvästä paikasta. Totta niin, miten sä sitten pääsit navigoimaan sieltä ekas pois? Tai miten sä hanlaat nykyäänkin masentuneita fiiliksiä, jos se kun niitä tulee? Ehkä silloin mä en oikeasti niitä handlannut, mä en vaan käsitellyt sitä. Mm. Et sit vaan niinku et kun purtiin hammasta ja laitettiin joku asetus päästä, että ei vaan, niin, sit vaan niinku Mentiin. Mutta ehkä niinku nykypäivänä sitten taas, että niitä tulee niitä kuormittavia jaksoja, niin kun se on niinku ok, että ne tulee, niin siihen sitten niinku ja tavallaan niinku mä pystyn sen himassa niinku sanoa, mä saan sieltä hirveästi tukea ja tavallaan tehdään sitten sitä arkeisina ympärillä sen näköiseksi, että että, että ne asiat, mitä pitää hoitaa, niin ne hoidetaan ja sitten muut katsotaan, että hoidetaan ne sillä tavalla, että ne toimii ja mitä ei välttämättä tarvitse hoitaa, niin sitten ei niistä. Että, että tavallaan semmoista on niin pystynyt antaa siimaa itselleen siihen ja sitten niin tosiaan se, että on se semmoinen <coughs> vankka tuki siinä ympärillä, niin onhan sillä ihan hirveä iso vaikutus verrattuna siihen, että se et hyväksynyt itseäsi, etkä ongelmias, etkä tunnistanut ehkä niitä ja sitten vielä käsittelit ne yksin ja sitten pidit huolta muista. Mm -hmm. Niin ei siinä ollut niinku tilaa sille omalle voinnille sen, sen enempää. Sehän on, jos sä tunnet niin kuin sellaista pohjatonta vastuuta muistaa, että niin kaikki romahtaa, jos sä romahdat, niin mä mm. ymmärrän kyllä, ei sellainen, mistä sellainen sunkin keississä case, kumpuaa, mutta sitten just se, että kun kaikki me ollaan haavoittuvaisia, me ollaan kaikki puutteellisia, vajaavaisia, me ollaan joskus jopa heikkoja, heikossa asemassa, heikossa mielentilassa, ei tämä nyt on sem semantiikkaa, mut semantiikkaa, mutta me ollaan epätäydellisiä olentoja, kaikki mm. meistä tarvii joskus jeesiä, Pienessä Kyllä. asiassa, joskus jossain ihan helveti, helveti isossa asiassa, mutta se on tosi ratkaisevaa, että miten meidät sitten kohdataan, vaikka esimerkiksi parisuhteessa. Onko se, että I got your back, hyppää mm -hmm. reppuselkää, vai onko se sitten sellainen lyttävä ja hirveästi tuomitseva, koska sekin on hirveän luontainen fiilis, että okei, jos toinen romahtaa vaikka nyt masennukseen, alakulosuuteen, menee vaikka toimintakyky osittain, ehkä jopa kokonaan, niin sitten se joudut vetämään. Mm. Omassa selässä vähän enemmän painolasti ja sen hetken aikaa, että se toinen Kyllä. taas tokenee. Ja guess what? Se tulee jossain vaiheessa myös sun kohdalle. Sä olet ehkä alentuneesti toi, toimintakykyinen ja sitten se toinen joutuu vetämään enemmän painoa, mutta se on niinku sellaista hienoa tasapainoa ja dynamiikkaa, mitä sit löytyy niinku tosi rakastavissa ja upeissa ja hienoissa parisuhteissa, Et kun toinen mm -hmm. ei jaksaa niin se voidaan sanottaa ääneen. Koska, ja siis tämähän on sukupuolesta riippumatta. Mä näin yhden somevideon, missä puhuttiin niin kuin miesperspektiivistä. Mutta kun mi kumppani, mies tai nainen, tulee kertomaan sulle, avautuu sulle, niin jos sut lytätään, väheksytään, niin se on saatanan sata varma, että se ihminen ei, ikinä. ei koskaan enää tuu sillä samalla energialla kohtaa sua. Ja jatkossa, joka kerta kun sä kysyt, vaikka sä huomaisit, että onko joku vialla, niin se vastaus kaikki. on, kaikki on ihan jees, kaikki on jees. Koska ei se ihminen tuu enää ikinä. Sä et voi poistaa sitä tota, niin, koke, tunnekokemusta, mikä sillä ihmisellä on sun reagoinnista sitten siihen tilanteeseen, että kun... Sä avasit rintas ja näytit Jumalalta haavoittuvaisuudessa täysin, suojattu vastaan. Juu. fuck it, Rinta kiinni. Juu. Ei enää koskaan sit tässä ihmisdynamiikassa. Plus, että jos tota tapahtuu toistuvasti ja toistuvasti, niin sitten se energia, se ajan myötä vähenee. Se ajaa ihmiset ero eroon aina. Mä en keksi nyt no nopeasti niin yhtään skenaarioita, että millä saisi kurottua, niin railoi kiinni. Joo, sä pystyt rakentamaan luottamusta uudestaan mm -hmm. takaisin, mutta... Se ei koskaan ole enää sellainen niin kuin puhdas kanvas. No kyllähän se on sellaista pintaliitoa vähän sen päälle, että säästä puhutaan tyyliin. Se on pintaliitoa. Vähän niin kuin karja-aitauksessakin, että hevonen menee liian lähelle sähköaitaa, se saa säpäyksen. Ei mm. se nyt uudestaan me tieten tahtoin siihen niin nuolemaan sitä vajer vajeria, niin. että tota, niin olikohan tämä nyt sama efekti, vaan se iskostuu sinne lihasmuistiin, että okei, okay, tämä toiminta aiheutti tuon reaktion, niin guess what, mä en tee tuota toimintaa enää. Joo, mä en tiedä, mistä tää rönsy lähtee. Aika rakkauden ammattilaisia ollaan tässä. Mä en tiedä. Me voitaisiin laittaa tuossa uudelle podcastille Kyllä, niin rakkauden ammattilaisia. Että voitaisiin väkertää sellaista. Tota niin, koit sä sitten mielenterveyden osalta, että sun on pärjättävä vaan yksin? Ei, mä en koe tällä hetkellä semmoista enää. Miksi? Mistä moinen? Mm, no, varmasti siis elätty elämä näyttää sen. Tuki siellä kotona, sitten se, että mä oon oppinut siitä puhumaan, niin ystäväpiiri on semmoinen, mistä mä saan sen tuen. Ja sitten kun sen käytännössä näkee tulla kentällä, mm. kun sä teet sitä omaa duunias ja nuori luottaa siihen, että kun puhutaan siitä puhumisen tärkeydestä ja sitten näin tehdään ja tullaan niille tapaamisille ja tehdään, löydetään sitä mielekästä hommaa ja se väylä kommunikoida ja niin kuin huomata se, että vaikka elämä tuntuu välillä paskalta, niin siitä huolimatta se elämä menee eteenpäin ja niin kuin näin päin. Kun se on konkreettisesti todistettu se homma jo, niin siitä on niin kuin helppo pitää kiinni itsekin. On ja tossakin on niin kulttuurissa petrattavaa sille, miten me op opetetaan just nuoria esimerkiksi käsittelemään sitä häpeää, häpeää ja jaksamattomuuden tunnetta ja niin kuin, että välillä saa vituttaa. Välillä voi olla paska fiilissä, että Mä, mä muistan, ei se nyt mikään supernäni ollut, mutta joku vastaava tietysti, ohjelmaformaatti, missä niin kuin opettiin just häpeän kautta isä, isä, isä siinä ohjelmassa, mikä on hirveä tuttu myös omassa lapsuudesta. Mutta sitten just, että negatiivisia fiiliksi ei saanut itkiä, ei saanut näyttää, että vituttaa. Ei saanut. näyttää, että ärsyttää. Kun mm -hmm. kaikki vituttaa joskus, kaikki ärsyttää joskus, me joskus epäonnistutaan on, ja niin ne on ihan ok fiiliksiä kokea. Mutta sitten se, mikä menee just, no some on syypää sitten siihen toksis, toksiseen positiivisuuteen, niin että kaikki on vajeesi ja se kaikki on fine. Ja vaikka niin mm -hmm. sisällä oikeasti vierisi se itsemurhan kyynel jo sydänlihaksen päällä, niin silti vaan mm. hymyillään. Flyin niinku English, ja kivaa. Kyllä. Niin sekin, jos me kommunikoidaan sitten maailmalle, ja miten me voitaisiin olettaa, että sekä tilanne, anteeksi, tämä meni vähän paasaamisen puolelle, mm -hmm. miten voidaan olettaa, että se tilanne muuttuisi tai paranemisi, jos me tiedetään, miten paljon somessa on esimerkiksi, otetaan some nyt esimerkkinä, mm -hmm. somessa on sitä pahoinvointia julkaisujen takana, mutta silti me hymyillään. Se so, on vähän kuin, mä kävin tuolla koulussa puhumassa, ja sitten mu multa kysyttiin, että miten mä jaksan käsitellä niin kuin sellaisia tabuaiheita tota niin, jaksoista toiseen ja jatkuvasti mun elämässä, niin Mä hetken mietin sitä, mutta sitten vastasin, että, tietysti, että, mä en, ensinnäkään mä en puhu siitä tabusanalla, koska jos mm -hmm. mä aloitan lauseen sanomaan, että tästähän on tabu puhua, mutta sitten mä puhun siitä kuitenkin, niin silloinhan mä kommunikoin sulle tai kelle tahansa kahta eri asiaa, että tämä on ok ja tämä ei ole ok, tai että tämä ei ole ok, mutta teenpä sen silti. Joo. Niin se, miten me valitaan sanat, ja jos säkin vaikka äh, omassa työssäsi kohtaat nuoren ja opetat, että se puhuminen on ok, ja puhukaa, puhukaa, ja jumalauta puhukaa, mutta sitten mm. sä itse sulkeudut, ja sä et itse niinku tue sitä, mitä sä yrität opettaa. Niin mehän hämmennetään jengiä. Tää on nyt se juttu. Öö, mä oon nyt tehnyt puolitoista vuotta yrittäjänä tätä hommaa, ja mulla on puolentoista vuoden aikana... Mulla on ollut kaksi nuorta sellaista, mitkä ei tuu tapaamisille mm. tai tulee harvoin ja kaikki muut tulee ja sosiaalityöntekijät on kysynyt sitä, että miksi näin on, että miksi ne nuoret, mitkä on ikinä osallistunut mihinkään, niin tulee niille sun tapaamisille. Niin ihan samalla tavalla, kun mä käyn puhumassa koululla opettamassa vaikka nuoren kohtaamisesta, tai kun mä käyn kouluttamassa uhkatilannekoulutuksia päiväkotiin, tai kun mä oon ollut tekemisessä ihmisten kanssa, mitkä on murhannut toisia ihmisiä, tai pedofiilien kanssa on tullut tehtyä kanssa duunia, niin se tapa puhua on ihan sama. Puhun mä sille, tiedätkö, niin kuin sille 4-5-vuotiaalle tai sit sille 40 pedofiilille, se on ihan täysin sama. Mä puhun aina ihminen ihmiselle. Mä en puhu koskaan niin työntekijä-asiakasnäkökulmasta. Mm. Vaikka mä pidän ammatilliset rajat ja mä puhun niistä ammatillisista asioista, niin siitä huolimatta mä puhun teemuna. Mä en puhu ammatillisena tukihenkilönä tai ohjaajana tai turvallisuuskouluttajana tai minä muunakaan ihmisenä. Mä puhun aina tinko itsenäni. Ja Se on ehkä se juttu, mikä takia niin nuoret tulee mun kanssa juttuun hyvin. Ja toihan on asia universaalisti. Mehän voidaan soveltaa tota ihan mihin tahansa, että kun ihminen tulee kohdatuksi ihmisenä, mm. eikä tiedä sinä niin kuin esimerkiksi pelkkänä diagnoosinaan, että kun mä menen jonnekin ja skatellaan, että okei, sulla on nämä asiat. Vaan että jos niin kuin ihminen puhuu ihmiselle, niin mm. kyllähän siinä tulee missä tahansa kohtaamisessa tulee sellainen rikastuttava vuorovaikutusefekti. Koska mm. nyt yksi kaksi me ei takaa, että vau, wow, mutta nähdään tämän mun asian takana, että joo me puhutaan tästä asiasta, mutta me puhutaan silti ihminen ihmise, ihmiselle. Mm. Niin se luo ihan erilaisen dynamiikan, niin sellaisen avautumisen kulttuurin sitten, että jos mäkin meen lääkärille ja sitten katsotaan mm. vaan koneelta mikä on ja sitten navigoidaan sen niin kuin lääkärikielen takaa mm. sitä minun asiaani, niin en mä saa siihen mitään. Versus sitten, että jos katsotaan silmiä ja puhutaan ihan niin kuin sinikaulus kieltä mulle, mm. niin kyllähän mä saan siitä tapaamisesta ja mä niin kuin annan itsestäni paljon enemmän, koska ei tule sellainen – Sulle tulee semmoinen kuulluksi tulemisen fiilis mm. ja silleen, että <coughs> vaikka ei voisi välttämättä auttaa, niin mm. se on silti kiinnostunut se ihminen musta. Mulle tulee semmoinen olo, että joku välittää. – Ja kaikkihan me halutaan tuota fiilistä. Niin. Kun se me, varsinkin kun me ollaan hakemassa apua johonkin asiaan, niin me halutaan, että joku kuuntelee ja me voidaan nähdä, että jotain kuuntelee, jotain kiinnostaa paskaakaan se meidän mm. asia. Joo, joo. Ja sitten, että joku, sehän niin kuin mun niin kuin tässä ammatissa ja ammattiroolissa on niin kuin parasta, kun mun ei tarvitse kumarrella mihinkään suuntaan. Mm. Että nuoret on vähän ihmeissään siitä, että, että kun mä, mitenkäs mä, mm, mä nyt tän muotoilisin, Ää, sitä, että kun mä jaan sitä, mä en tavallaan tiedä, kun niin kuin näe sitä ammatillisuuden rikkomisena sen, että mä menen tapaamiselle, mä on tehnyt, <coughs> tässä oli yksi pätkä sillä, että kun tein tukihenkilöhommeja ja koulutuksia ja sitten vielä niin noita, kävin luennoimassa, niin mulla oli 18 päivää putkeen ilman vapaa-päivää ja ja sitten kaikki muut hommat siihen päälle. Mm. Niin sitten jossain kohti väsy rupesi painamaan. Niin sitten niin mä sanoin sille yhdelle mun nuorelle, niin kanssa mä tiesin, että mä voin niin kun, tota, sanoa, että hän ymmärtää. Mä sanoin, että kun mä oon painanut kolme viikkoa duunia ja viime yönä vielä nukuin tosi huonosti, niin että mä väsyttää ihan sikana. Ja silleen niin kun hän oli hyvin väsynyt kanssa, ei meinannut päästä kouluihin aamulla ja tälleen. Niin hän, hän sai sitä bondausta siitä. Mm. Mm. ai, niin kuin suakin väsyttää, vaikka sä käyt töissä ja niin kuin, oot niin kuin auttajan roolissa, niin, niin tota, tämmöiset jutut mun mielestä on niin kuin sitä juttua, millä me luodaan sitä pohjaa sille niin semmoiselle luottamussuhteelle, kun se on mun mielestä niin kuin ihan todella raivostuttavaa hoitopuolella varsinkin, niin, niin se, että me vaaditaan meidän asiakkaalta, että niiden pitää kertoa kaikki niiden elämästä, syd, niin kuin kaikki murheet ja huolet ja joskus jopa ne rikostaustat ja siihen johtavat syyt ja kaikki traumat. Sitten me kerrotaan meistä niin etunimiä. Ja mm. <laughs> sitten ihmetellään, kun nämä keskustelut ei niin johda mihinkään. Tuo oli hyvin sanotettu. Mä en tiedä, löytyykö mitään vahvempaa tapaa luoda sidettä ja avoimuutta jonkun kahden ennustan, entuudestaan tuntemattoman ihmisen välille kuin se, että toinen kääntää sä, vatsansa ja osoittaa haavoittuvuutensa. Niin kuin sä teit tuossa, kolme viikkoa painettu duuni, mä oon nukkunut huonosti, mä oon ihan helvetin väsynyt. Ja varsinkin niin kuin nuori mm. aikuinen yhtälössä, niin se, että me tehdään nuorille, nuorille, ja lapsille tiettäväksi, että vanhemmat ei ole lineaarisesti voitos voittoon kulkevia supersuorittajia, me tehdään virheitä, mm. me meitä vituttaa, me mokataan, me ollaan joskus edes vastuuttomia. Basically mekin vasta opetellaan tätä aikuisuutta niin päivä kerrallaan, kun me vanhetaan. Joo, joo, Niin se luo jo sitä, ja sitä mä painotan kanssa Nuorille, dialog, nuorille käydessä dialogissa aina sitten, et älkää ikinä ajatelko, että teidän pitää ruveta tavoittelemaan täydellisyyttä, koska mm. te ajattelette, että teidän opettajat, aikuiset, kuka tahansa mm. aikuinen ihminen, olisi täydellinen. Mm. Vedetään se illuusio pois, että sellaista tarvii olla. Eihän kukaan lähtisi tavoittelemaan sellaista, jos me mm. aikuisina sanotaan ja kannetaan se vastuetti, että mekin mokataan. Kyllä. Suora selkeästi. Joo. Ja sitten niin kuin, toki niin kuin, tavallaan mun mielestä se on niin reilua, että me, niin kuin, toki nyt en tarkoita sitten sitä, kun kuulijat sillä ruudun toisella puolella, nyt en tätä hommaa, että niin ammatti-ihmisen niin saisi kaataa omaan taakkansa niin kuin, asiakkaalle niissä tapaamisissa. En, nyt en tarkoita missään nimessä niin sitä, mutta tämmöinen joku, että on nukkunut huonosti. Tai multa meni toissa vuonna kolme koiraa kuoli samana vuonna, lyhyen ajan sisään vielä. Mm. Niin kyllä, mä kerroin mun nuorille, kun kyllä se mua vaivas, mä olin tosi niin kuin, rikki niiden kanssa, niin ne, ne lukee meitä tosi paljon. Ja sitten ne ihmettelee, että miksi se on tollinen. Sitten sille tulee se sama fiilis, kuin sä ajattelit äsken tuossa niillä kavereilla, että onko toi mulle jotenkin niin vihainen. Eikö sitä kiinnosta olla mun kanssa tässä, miksi se on niin kuin, nyt tollinen. Niin se, että mä kerron, että hei, että mun koira kuoli, mä oon aika tosi surullinen siitä aiheesta, niin se tulee, Aa sen takia, kun sä oot ollut tollinen. Mm. Ja mä en niin kuin koe, että se rikkoo mun ammatillisuuden rajoja, että mä kerron tällaisen asian. Kun sehän on hyvin vanhakantainen ajatus myös se, että niin mistään tällaisista ei puhuta nuorten kanssa tai asiakkaan kanssa. Niin, niin, tota... Mutta se oli taas hieno keskustelu sen nuoren kanssa, että sitten puhumaan surusta. Ja mitä hänen elämässään on ollut, surullisia tilanteita. Ja se, se vaan aina poikii jotain. Se poikii varmasti, enkä mä voi... Nyt keksi, että kuka voisi dumata sitä, että se olisi väärin avata itseään sen ammattinsa takaa. jos Se Manha johtaa liitto. niin, ja No, ei oo ehkä outs, schoolkin, mm -hmm. Mä ihan nopeammin kohta, mutta mä jatkan tuon ajatuksen. Eikä loppuun, joka oli mikä? <laughs> en mä muista, pitääkö muuttaa, että ei mitään, mulle käy näin, sä oot kuunnellut jaksoa, mm -hmm. mulle käy välillä. Niin, että jos se johtaa parempiin lopputuloksiin, sä saat parempia tuloksia, kun sä annat itsestäsi niin nuorille enemmän. En mä voi kukaan olla kieltämään, että niin toi on väärin, niin yksi se, että, mutta tässä, niin kuin sanoit, on se old school versus new school. Mäkin, kun viimeisimmä koulu kävin puhumassa mielenterveys nuorille. Ja en mä nyt päättömästi, tiedät, että sä kirjoile, mutta jotkut asiat, jotkut hetket oli vain sellainen että niin kuin voimasana siellä täällä, mm. että se niin kuin tehosti sitten sitä, mitä mä halusin sanaa, koska se toinen sana olisi ollut downshiftaamista, eikä niin autenttinen siihen lauseeseen tilanteeseen, mm. minkä mä olisin halunnut valita, niin mä ajattelin, että se paistaisi läpi, mutta sitten mä sain kyllä ihan arvokkaan feedbackin siinä mielessä, että häntä tätä kyseistä opettajaa, mm. joka on mut sinne pyytänyt, mm. että häntä ei toikin käyttö haittaa, mutta hän tietää, että on olemassa sitten se ammattikuntakin, jotka joo, joo. ei välitä siitä, mutta Pääsääntöisesti ehkä molemmat voidaan ajatella, että me tehdään kuitenkin hyvää sitten sillä meidän tyydillämme. Joo ja siis, niin joo, mä samaa mieltä esimerkiksi nyt tämän kiroilun kanssa. Toki kun toimin vaikka niin kuin pienten lasten kanssa, niin en kiroile siellä. Se mm -hmm. on, mutta sit kun mä oon tietkö sen 15-vuotiaan itseä viiltelevän teinitytön kanssa siinä, mikä, minkä joka toinen sana on niin kuin vittu, mm. ni niin se, että jos multa se pääsee nyt niin kuin joskus siinä, niin se ei, niin ei riko ketään Joo. <laughs> siinä, mutta se on myös hänelle sellainen, että hetkinen, toi ammattiroolissa oleva sosiaalihuollon ihminen kiroili kanssa, niin se pysäyttää sen, ja se tuo taas minut niin kuin siitä ammattiroolista siihen Teemun rooliin. Enemmän. Mm. Niin kuin. Joo. No se on missä tahansa, kun tuodaan itteemme sieltä, tota niin... Samalle linjalle sen Juh. ihmisen kanssa. Et, mä näin jälleen kerran, mä referoin yhteen somevideoon, mistä puhut, kundi puhuu siitä, että kun kaikki haluaa olla ainutlaatuisia, kaikki haluaa olla me halutaan olla erityisiä mut sehän niin määritelmällisesti, mä rakastan määritelmiä, sehän tarkoittaisi sitä, että me oltaisiin sitten niin kuin ylemmässä asemassa johonkin toiseen tyyppiin mm -hmm. nähden niin kun me unohdetaan se ja ajatellaan, että mä olen ihan tavallinen tyyppi ja tuodaan itse, mulla on tätä mun osaamista mitä voidaan soveltaa tähän tilanteeseen, mutta mä oon samalla levelillä sun no. kanssa, koska mä en tiedä sitten Mä luulen, että ei nuoret auktoriteeteista tykkää edelleenkään. Eikä Mä, eikä, Mä en koulussa digon. Eikä tuu semmoista päivää olemaan, että kaikki nuoret dikkaa auktoriteeteista. Mä en oikein usko, että varsinaisesti kukaan dikkaa auktoriteeteista. Sitten hmm. on vaan se osa, mikä niinku on nieleisen ja on niin kilttejä, että ne ei niinku kapinoi auktoriteetteja vastaan. Juuri näin. Jopa on <coughs> jengi, jotka ei tykkää aina auktoriteeteista. Jotkut auktoriteethan on mulkkuja. Joo, siis. Ja mulla on täysin sama homma, että mä oon sanonut sen äänen, että mä oon tosi paska työntekijä silloin, tota, kun mä tiedän, että mä olen oikeassa, ja sitten johtoportaista tai jostain muualta, mutta pakotetaan tekemään jotain, mitä mä en pidä oikeana, mm. niin mm, se on johtanut siihen, että työura on tullut niin etenemismahdollisuuksien puolesta esimerkiksi päätökseen entisessä työpaikassa viisi vuotta. Taistelin siitä, että voinko päästä turvallisuuskouluttajaksi, uhkatilannekouluttajaksi. En päässyt. Menin toiseen työpaikkaan, kesti 20 minuuttia. Niin Mutta mä, ja, mä jaksan jauhaa niin pitkään, että mä saan se, mitä mä haluan ja mikä on mm. mun mielestä oikein niin asiakkaita kohtaan. Mä tunnistan helvetin hyvin. Mä olin aikoinaan opiskeluiden ohella, mä olin tota, niin mäkkärissä duunissa vuoropäällikkönä. Ja meillä oli kuukausi tai halussa sellainen manager meeting, että päälliköt kokoontuu juttelemaan milloin mistäkin topikeista nytten. Mutta sitten siellä käsiteltiin jotain, mikä olisi selkeästi ollut epäedullista, tiedätkö, duunari perspektiivistä. Ja mä siinä kokouksessa sanoin ja sanotin sen, että mä tulen aina puhumaan niin kuin että mikä on kans oikein heitä kohtaan, ei pelkästään, että me päälliköt paistatellaan jossain mm -hmm. mahtavassa, mahtavassa asiassa, vaan että jos joku selkeästi sortaa ja on vaan väärin, niin en mä sitä lähde allekirjoittamaan, vaikka mä olen tämän tiimin jäsen myöskin, että mä puhun, puhun myös heidän puolesta, mutta mullakin tuli ura no, urapäätökseen sitten, no ehkä mä nyt en tavoitellutkaan no, mitään McDonald's-uraa, mutta kyllä se, tehtiin ihan selväksi, että mä olen sitten alinta, alintasakkaa siinä, siinä, kerhossa. Ja siis mä valitsisin toimia ihan samalla tavalla. Joo, sataa kertaa sadasta. Joo. Mä en voi lähteä soveltamaan jotain, jos mä en pysty niin kuin selkärankaisesti perustelemaan sen. Ja että mä olen aidosti sitä mieltä, että näin joo. on hyvä toimia. Joo, ja semmoinen niin epäreiluus, Epäoik epäoikeudenmukaisuus, joo se on nyt se sana, mitä mä hain tässä, niin se on semmoinen, mitä mä en niin kuin kestä. Mulla oli esimerkiksi semmoinen tilanne, että kun mä olin niin kuin entisessä työpaikassa ja samaan aikaan olin sitten kaupungin kriisityöryhmässä töissä ja mulla oli päivystys ja mulla oli työvuoro, niin samalla mä sain niin kuin puhelun ys, niin kuin tuttavalta, millä oli sattunut tämmöinen kriisi tilanne, että oli joutunut lähteä karkuu niin karkuun kotoa pereväkivalta tilannetta, niin sitten kysyin työyhteisöltä, että onko ok, että lähden hoitamaan tämän keikan ja oli. Sitten siitä tuli jälkikäteen semmoiselta niin kuin, mikä pomon kakkosmieheltä niin kuin tavallaan, että kun Mä sain siitä sitten sen kriisityöntekijän sen päivystys lisään, kun lähdetään keikalle. Siitä saa semmoisen nimellisen korvauksen, niin hän tuli mulle sitten, että sä voit nyt sitten niin kuin valita, että maksaako niin kuin firma sulle siltä ajalta sen tuntipalkan vai että otat sä sen kaupungin tarjoaman niin kuin sen palkkion siitä hommasta. Niin sit silleen, niin kuin, että hetkinen. Ja se oli vielä sen firman työntekijä, ketä lähdin siitä auttamaan. Mm niin sitten mun piti viiä se niin mikä oli kanssa siinä meidän kriisityöryhmässä töissä, että hei, että onko tämä tosiaan tämän pomoon kakkosmiehen niin kuin oikeus ja on, riittääkö sillä niin kuin palikat siihen, että se voi päättää, että joku ulkopuolinen taho ei saa maksaa mulle palkkaa. Että kun se menee se mm. niin se loppui nimittäin se yhteistyö tämän ihmisen kanssa niin kuin siihen paikkaan ja sitten se rupesi vähentämään myös sitä ää, mielenkiintoa tehdä myös sitä kriisityötä, koska en mä rupea valitsemaan, että jos mä teen tollaista duunia, niin kriisityöntekijältä pitää nostaa hattua niille ihmisille, jotka sitä tekee päivätyökseen ihan uskomattoman kuorvittavaa hommaa, niin, niin sitten tavallaan mun pitää siihen, niin ruvetaan puhumaan jostain, mulla taas on ehkä tuntipalkka oli jotain 12 euroa. Mä olin kaksi tuntia poissa, niin 24 eurosta ruvettiin niin vääntämään. Mm. Miinusverot. <laughs> niin niin tota, se loppuu hyvin äkkiä, niin kuin mulla ei kestä tuommoista niin yhtään. Joo, se ei, ole, se, se ei oikein sen arvosta. Ja moraalihan ei ole pelkästään sellaista, mikä syntyy täysin omista valinnoista, vaan kyllä se niin kuin reflektoituu sitten niin myös valintojen kautta, joita me tehdään oman itsemme ulkopuolella. Et esimerkkinä, kenen kanssa tehdään millaistakin ja yhteistyötä ja duunia. Niin mullakin on ja kaikilla on hyvä olla, niin moraaliset ja se arvot, minkä avulla sit navigoidaan mm. elämässä, niin me pystytään kattoo, kohdata se oma peilikuva, mutta sit kans kohtaamaan ne tyypit, kenen kanssa me tehdään töitä. Joo, ja toi olisi semmoinen asia ollut, että jos mä olen sitä monesti miettinyt, että miksi tämä työroolissa, kun mulla on tällainen tämä mindsetti, miksi mm. ei se ole tullut sinne siviilielämään? Että kun töissä mä en ole se joo-joo-mies. Töissä mä oon niin hyvin johdonmukainen. Mä pystyn väkivaltatilanteessa ohjaamaan kymmenen hengen porukkaa, jakamaan niille tehtävät ja niin, kuin niin päin pois. Mutta tota, sitten siellä siviilissä se on ollut tosi hankala, eikä se ole ikinä oikein onnistunut. Mutta töissä se ei ole ongelma. Joo. Jo kaikillahan meillä on kuitenkin se työminä ja sitten on se minä siellä siviilissä, mm. että niihin pätee erilaiset ainalaisuudet niin, ja me kohdataan tätä. oma peilikuvamme erilaisena niissä työreleissä versus sitten siinä siviilissä. Mm siviilipuolella, ja mä luulen, että se on ihan Luontainen tapa. Tota niin, mä en muista, oliko sulla esitiedoissa, mutta onko sulla ollut itse tuhoisia ajatuksia? Ei ole semmoisia konkreettisia. Okei, okay. ja kiitos tästä se. <laughs> tästä <laughs> ei Ei, ei ole. Siis tota, silloin avioeron jälkeisessä masennusjaksossa, kun muutetaan yhteisestä kodista, ja missä oli koirat ja isot rivitalot ja näin ja sit muutat semmoiseen 26 neliöseen itsemurhakuutioon. Niin se oli sellaista aikaa, että tota, kirjaimellisesti seinät kaatu päälle ja öö, yöt itkettiin ja kaikkea semmoista, mutta ei onneksi tullut niin kuin siinäkään vaiheessa, niin kuin, että tämä niin lopetettaisiin tämä homma. Mm. Että toki silloin menin, ja siitä iso kiitos sen aikaiselle esimiehelle Olli, jos katsoo tätä, niin kiitos vielä. Niin, niin tota, hän, hän tuli, piettiin juttelu, mentiin työterveyteen, piettiin kolmikannat, mutta sieltä tuli sitten ne lääkkeet, mitkä vei sen, niin, sen tavallaan, Kaikki oli vain yhtä massaa, mutta tästä nyt on jo varmaan sen neliset vuotta, viisi vuotta aikaa. Mutta ei, ei ole onneksi ollut itsellä semmoista vihatusta. Ja nyt ennen kuin joku omi sen, niin termi itsemurha Mä jotenkin kopiraitaa se ja laita jotain totani, promokamaa ja tuotetarvikkeita menemään tuonne maailmalle. Sitten oikein okay, olla rikkinivissä nimissä itsemurha Joo, se oli siis semmoinen tota, niin, pieni yksi, minkä sängystä näet kaiken. Joo, mä tiedän. Se oli mullakin tota, niin kuin erosi ja sitten muutti tuohon itse asiassa kau melko lähelle. Niin mm. Se oli todella pieni suurinen kuutio. Mutta joskus monellakin aspektiin me tarvitaan vähän factory resettiä, että aloitetaan alusta. Sehän kanssa määrittelee sitten sitä meidän ihmisluonnetta, että ei anna periksi. Mä oon nykyään todella huono antamaan periksi yhtään missään. Vaikka mullakin on ollut itse tuosia ajatuksia, mutta aina aina ollut kuitenkin konteksti huomioiden niin kuin sidottua siihen vallitsevaan pahaan oloon. Pahaan oloon että me lähestytään puolentoista tunnin Herra Jumala, menikö se? Vaikka Mä tuntiin piti siis sun kanssa on ollut ihan todella helvetin makeita jutella tämä melkein puolitoista tuntia. Ja juttu riittäisi niin kuin paljon, Kyllä. paljon pidemmäksi aikaa. Mä en tiedä susta, mulla ainakin puskee vahvaa sojaa täällä oh, sel aika selkäpiissä. Sel tää ylimmän kerroksen kämppä, siis on nyt ennen kuin sä tulit tänne, mä olin tuolla kellarissa Venässä, mm. koska mä oon niin sieltä tuota, no niin, se on helkkarin paljon viileämpi. Mä lähteet lähteä tässä käsikynkää tonne ulos sun kanssa, niin mä tuun vähän aikaa kellariin, kellariin, ihmettelmään. Tota niin, pari vakio kyssäriä, joista sä mm. ehkä tiedätkin. No. tiedätkin. Ja nyt mä oon unohtanut ne viimeisen porikkaaksun kuvauksista on sen verta aikaa leikki leikkinä, kyllä mä ne muistan. Tota, niin, kun miettii sitä kaikkea, mitä sä oot kohdannut elämän varrella ja mitkä on ne sun painokivet niskassa, niin tykkäät sä itestäsi. Mä oon tällä hetkellä itsestäni niin kuin ylpeä. Et kyllä mä silleen niin kuin tykkään. Mulla on niin kuin kehon kanssa mulla on edelleen ongelmia. Et sen olisi sellainen, mitä mä haluaisin vielä niin kuin parantaa. Että olen niin kuin aina ollut huomattavan ylipainoinen ja jossain välissä melkein 60 kiloa tiputin painoa. Okay. Wow. Vahvamieshommista mies hommista siirryttiin podaukseen ja niin silloin tuli aika viiden, viiden, vuoden projekti. Otettiin siinä tippu melkein 60 kiloa, 60 kiloa silloin paino, mutta tota, se on vielä semmoinen epävarmuustekijä, että senko saisi vielä silleen niin kuin, että nyt varsinkin kun on ollut kiirettä ja tämä yrittäjyyden aloitus ja kaikkea muuta häslinkiä, niin tavallaan se itsestä huolehtiminen ei ole niin hyvällä tasolla, missä mä haluaisin, että se on. Mutta muuten mä oon kyllä itteni kanssa niin kuin aika tyytyväinen. Mä oon tosi niin kuin ylpeä tästä firman hommasta. Se on mahtava homma ja iso hatunnosto siihen. Mä tiedän itse, siis mäkin olen <coughs> joskus ollut. Siis mä olin 30 vuotta ja se hetken siitä 11 vuotta, kun mä aloin katsoa vähän peilikuvaa, et. Mm. Mä en muista, mä ikinä laittanut. Mä laitan nyt tähän jaksoon kuvan itsestäni, millainen mä olin 11 vuotta sitten, mutta sieltä katsoi sellainen ylipainoinen, tosi harmaa. Kyllä mulla taitaa joku snadi hymy olla siinä, hymyn mm. kaltainen siinä kuvassa, mutta niin se, oli, niin se oli sellainen wake up call, että jotain on saatana tehtävä. No. Ja sitten piti ruveta itteeni, ja mä otin, vissiin, mä, otin mä otin 30 kiloa pois no. massaa, mutta mä tiedän niin kuin ei miten, ja päättäväistä pitkään teistä duunia, se on tulla sieltä, niin tosi iso respekti sitten, että säkin oot 60 kiloa onnistunut selättää ja kääntää, kääntää sen kelkan ympäri. Muutokset ei ole koskaan helppoja ja mun mielestä ne kertoo aina tosi paljon siitä ihmisen, ihmisluonteesta, ihmistyypistä, kuka tekee sitä suorit, mm -hmm. suoritetta, että pysyt sä siinä. Koska niitä on maailman sivu pullollaan, että olisi kiva lahtoa, olisi kiva näyttää mm -hmm. paremmalta, mutta ja mä oon aina sanonut ja aina aina samaa mieltä, ennen kuin se tarve on yhtä kova kuin hengittää, niin sä vaan haluut sitä. Joo. Sun pitää tarvita sitä, että sitten sä rupeet toimimaan. Mutta kyllähän mäkin haluan vaikka mitä asioita, mutta mä en to toimi niiden edellyttämällä tavalla, niin silloin mä en halua niitä tarpeeksi. Joo, ja mutta tässä niin ehkä nyt tulee taas se, että mä, tää, mulla oli itse asiassa se wake-up call oli eilen illalla, kun me tuolla Rovan kanssa hotellihuoneessa oli, ja oli ihan sikaa kuuma, kun ja olin, mm. Mit, se, mitä tämä on tämä tavara tänne kylkiin niin kuin tullut, että ei saatana, nyt on pakko, <laughs> pakko ruveta tekemään jotain, yeah. jotain, mutta tota, se on nykyään päivänä, tavallaan aikaisemmin se olisi ollut silleen, että tänään olisi ollut jo valmentaja ja olisi ollut niin sata tarkka ruokavalio, ja puntarin kautta menisi kaikki hommat, niin nyt sen pystyy ajattelemaan sille, että nyt on tosi kiireistä ollut tämä homma, että sille tulee se aikansa sitten, kun jaksaa niin kun panostaa lenkillä käyntiin enemmän. On. Mulla toi menee hirveästi, tota niin, että okei, mulla on ne mun aamuisin, mutta mulla on vähän niin kuin sykleitä. milloin mä jaksan niin sportata enemmän, milloin mä sitten en jaksa. Ja kyllä nekin on vallitsevia sitten siihen niin kuin työn kuormaan ja määrään, mikä mulla on ehkä muutenkin menossa elämässä. Että nyt en mä muista, milloin mä oon viimeksi Varmaan kolme-neljä viikkoa, sitten mä oon käynyt kuntosajilla. Kesä on muutenkin sellaista aikaa, mä tykkään treenata ulkona, mä tykkään mm. liikkua siellä, enkä hikoilla punttisalilla. Mutta sitten taas mä en soimaa itseäni siitä, että nyt ei oo irronnut, koska mä olen ollut, niin kuin mä kerroin, mm. mä oon ollut todella vitun saatanan kuormittunut. anteeksi kielenkäyttöni, mutta siis Mut, mä tottaan. rakastan tätä formaattia tehdä, että tämä antaa mulle niin paljon enemmän kuin mi Monika muu asia, mutta sitten, että kyllä mä kaipaan kanssa ke kesätaukoa. Mm, mä tiedän, ehkä varmasti. sekin on just se, että mä oon niinku antanut, että mä pystyn himmaamaan niin siinä mun energiatasossa, koska mä tiedän, Joo. että se tuota, niin heinä-elokuu, se on ihan kulman takain. Nyt voi alkaa vähän laittaa pienemmälle vaihteelle ja nyt körötellä sitten maaliviivan yli. Joo. Mikä se toinen kyssäri oli? Supervoima. Supervoima. Kun funtsii, tuota, niin mitä kaikkea tai hetkeen, ei mä joudun vetää takas. mä en oikeasti muista. Ne kaikki asiat, mitä sä oot kohdannut ja tota, niin mitä sä oot lähtenyt sitten esimerkiksi burnouttiin, masennusta totani, taklaamaan, niin mitä sä neuvoisit henkilölle, joka kokee ekaa kertaa noita asioita? Mistä lähtee rääpimään? Mä toivon, että jokaisella ihmisellä on joku sellainen ihminen elämässä. On se sitten ystävä, puoliso, äärimmäisen hyvä esimies tai joku, kelle sen pystyisi sanomaan ääneen että jos ei pysty itse itseään auttamaan, niin sanoisi sen ääneen jollekin, kuka sitten pystyisi ottaa sen kopiin ja vaikka lähteä sinne työterveyteen vaikka sitten mukaan. Että ehkä se, että uskaltaisi myöntää sen, että nyt ei ole kaikki ok. Välttämättähän se nyt ei tarkoita sitä, että sulla on viiden vuoden psykoterapian jakso saman mm. tien, vaan se voi olla se, että nyt tarvii ottaa – pari bisseä ja oikeasti vaan puhua niin puhuu saunassa miesten kesken mm. <laughs> esimerkiksi. Mutta et jotain, että tavallaan ei pärjäisi vaan yksin, koska ei aina ei tarvitse pärjätä yksin. Sehän se on se vaikein steppi ja ylivoimaisesti <köh> isoin. Kaikki muut tuntuu niin mitättömän pieniltä sen jälkeen, mm. kun sä eka myönnät mu ehkä itte, sen itsellesi ja sitten kans muille, että mä tarviin nyt jeesiä, mä en klaaraa yksin, mä olen haavoittuvassa tilassa, mua, mua, ehkä pelottaa, mä oon jumissa, mä en tiedä miten navigoida täältä. Ja siinä tulee kans just se, miten sut kohdataan ja miten, mikä sitten määrittelee, että pystyt sä jatkossa avautumaan sitten. On joo ja sitten niin, kun ihmiset vaan ymmärtävät niin ymmärtää sen, että – mitään sellaista ei ole, ole. Sä, sä et koe niin mitään sellaista, mitä joku ei olisi jo kokenut. Et sä, niin se ei ole niin just mikään tabu. Ja sitten tavallaan, mehän, mehän rakastetaan Suomessa sitä, että no kun jollakin on kuitenkin niin asiat vielä huonommin, niin ei mun kannata valittaa. Niin en tiedä, ootko kuunnellut koskaan, mutta Iso H sanoo biisissään tosi hienosti, että miten se tekee meidän asioista yhtään parempaa, jos jollakin ne on huonommin. Mm on aivan loistava se niin kuin slogani, että niin kuin, nimenomaan, että me, sehän on meidän juttu, mikä meistä tuntuu paskalta. Ihan samaa, jos jossain muualla menee huonommin. Mm. Se tuntuu musta silti paskalta. Se tuntuu, ja kun ei, se mui, ei meidän oma kärsimys määritte... määritte hetkinen, aloitetaan uudestaan tuolla. Se, ei se meidän oma kärsimys... Mä Määrittäydy jollain niin kuin skoville asteikolla tyylisesti. Nyt mm. ei ole, muu kärsii enemmän. Niin. Esimerkkinä minun masennustaisteluni on Afrikassa vallitsevan nälänhätän rinnalla. Todella pieniä ja mitaton Juh. asia. Se on silti se minun masennustaistelun asia, joka vaikuttaa minun hyvinvointiin. Juh. Ja mä olen oikeutunut saamaan apua siihen. Juh. Ihan yhtä lailla kuin ihmiset on oikeutettua saamaan nälänhätään Juh. apua. Että ei ne mitenkään kumoa toisensa. Että toi on ihan ikuisuustaistelu ja väittely, että aina löytyy joku, Kyllä. jolla on huonommin kuin sulla, että miten vitussa sä kehtaat valittaa yhtään Joo. mistään. Niin älkää koskaan jääkö se jyrän alle. Että ei että... koskaan. Ei, että teidän asiat olisi jotenkin vähän, vähän, pä... vähän Kiitoksia. Mä kangertinen tänään sanoisi paljon. Vähän pätöisempiä kuin jonkun muun asia. Te olette edelleen oikeuttuja saamaan apua siihen teidän ongelmaan. Ne. Olkaa rohkeita ja puhukaa, puhukaa ja jumalauta puhukaa. Hei, iso kiitos, kun tulit vieraaksi. Tämä oli todella antosa. Mä nyt paljastan, että ennen tätä kuvaus mä olin tänään todella uupunut. Mä olin todella niin kuin alakulonen siinä, että jaksaako vetää millaisen raivilla tämän läpi, mutta tämä lähti niin kuin melkein heti siitä ensi kohtaamisesta niin, hyvälle raiteille. Ja mä sain tästä, tämä oli tosi rikastuttavaa ja mä sain energiaa tästä. Kiitoksia siitä. Mikä fiilis sulle jäi? No siis mulla oli tietkö ihan sama. Mua jännitti aivan saatanasti tulla tänne, kun mä en ole tehnyt tällaista kamera olevaa duunia mm. ennen oikeastaan ikinä. Niin tota, mua jännitti ihan sikana, mutta sitten jo, mä huomasin jossain kohtaa, että mä tein semmoisen havainnon, että hei, mä oon niin nyt rentoutunut tässä. Mm. <laughs> Et joo, lähti tosiaan siis niin kuin, tätä puhetta vaan niinkun pitäisi, tätä ei voi niin liikaa tehdä. Niin, niin tulee, yksinkertaisesti vaan tulee niin kuin, sielulle hyvä fiilis. Tässä tulee hyvä fiilis. Eikö se ole jännä, miten avoin kommunikointi luo niin kuin Joo. Ja vielä asiaa? Niin, vielä tällä niin kaksi jumma. isoa tatuoitua miestä. Rakkauden ammattilaiset. Rakkauden ammattilaiset. <laughs> Ottakaa suplas <seurataan. laughs> Mutta toi on itse jännä, miten mä oon kohdannut sitä mun nopea rönsys, siis ruvetaan laittaa, laittaa pakettia. Totta, niin mä olin Pariisissa mun, äh, Todella hyvä ystävä asuu siellä. Mm. Ja kun oma perusluonne on, että avaan ovia, olen niin kuin kohtelias, olen 192 senttiä, 95 kiloa, niin me mm. menossa, mä en muista mikä siinä Pariisin keskustassa, siinä on se pilvenpiirtäjä, niin me oltiin sinne menossa. Ja siinä tuli nainen, jolle mä sitten avasin oven, koska olin nyt Ennen häntä ja mun ystävä teki sen huomioon, että kun hän katsoi vähän silleen niin kuin oudosti, että niin ton näköinen jätkä avaa mulle ovia, mm. niin mä oon kohdannut sitä aiemminkin, että koska stereotyyppisesti meistä kahdesta saisi varmasti hirveän samanlaisen kuvan, että niin kuin se ulkoinen habitus on tietynlainen. Ja sitten kun se niin stereotypinen kuva ei ehkä vastaakaan sitä niin kuin, toimintaa, mitä me sitten toteutetaan tai mikä se meidän ole, olemus on, niin se on kanssa, ja kyllä mä näen sen aspektin, että miten se on hyväkin asia, että sä teet sitä työtä sen näköisenä kuin sä oot. Ja mä teen tätä hommaa sen näköisenä, kun mä oon tatuointi ne, se tulee, niin kuin, ja nyt ei isoissa heittomerkeissä vahvan näköisiltä tyypeiltä ulkoisesti, se niin kuin herkkyysaspekti ja tiedätkö, asioista puhuminen, niin kuin miten se on voimaannuttavaa. Ja nyt mä en glorifioi missään nimessä itseäni tai niin kuin ketään tässä, mutta niin kuin kyllä mä näen sen, että miksi se on sellainen. Joo, ja siis meitä esimerkiksi niin kuin ammatillisia tukihenkilöitä, miehiä, ainakin tuolla Savossa, niin ei meitä ole, mm. siis niitä ei ole ja pojat varsinkin, niin ne nuoret pojat, niin ne tarvitsee ja just sitä, voit kuvitella mikä se on, se näkyy, kun mä tuun tuntemattoman sosiaalityöntekijän, se on soittanut mulle, että hei, olisi asiakaspalaveri, tuutko käymään, katsotaan, alkaako hommat, sitten sinne tulee tämmöinen 2 metriä, 120 kiloa, partainen, tatuoitu kaveri mm. ja sitten se rupeekin puhua niin tunteista, mm. <laughs> niin on se semmoinen mindfuck-asetelma niin kaikille. Mutta niin kuin ty no, no, se... Tykkään hämmentää. Joo <laughs> joo. Mutta sä teet hieno arvokas duuni. Kiitos. Iso arvostus siitä. Kaikkea hyvää vuodelle 2020. Ja toivottavasti nähdään joskus jossain vaiheella enemmän ajatuksia. Eho. Tämä olisi niin helvetin makeeta että törmäisi enemmän sitten tuota niin samoihin tyyppeihin ja voidaan sitten vaihella ajatuksia. Pietää luokkakokous. Pietää luokkakokous jossain vaiheessa. Katsotaan millaiseen volyymi, mä saan tämänkin toiminnan ajan kanssa Kyllä. pitkäänteisellä työllä kasvatettua, mikä on sitten mahdollista tulevaisuudessa. Mm. Iso kiitos, että tulit vielä. kaikkea hyvää jatkoa ja nyt te lähdetään helvettiin tästä yes. studiosta. Ja iso kiitos katsojille ja kuuntelijoille taas tästäkin jaksosta. Jos meidän Suomen kanava seurannassa, niin Fase Insta, TikTok, Suu Plus, Spotify, YouTube ja Apple podcast alustoilta meidät löytää. Käykää nappaa seurantaa, koska joka toinen maanantai me tuotetaan tätä Suomen hauskintaa rehellisintä podcastia mielenterveydestä. Jos jollain teistä olisi tarinaa, että haluaisitte tulla tähän studioon luomaan vertaistukaa sen avulla, niin se sähköposti oli okei okay, olla rikkiät Laittakaa sinne meiliä tulemaan, niin me laitetaan sitten se teidän jakso tapahtumaan. Myös niiden somekanavien kautta viesti sen tavoittaa ihan yhtä lailla. Kahden viikon päästä on uusi Viera studiossa uusi tarinaan kuunneltavana siihen asti, kuten aina olkaa ihmisiä ihmisille voikaa hyvin ja muistakaa, että on täysin okei okay, olla rikki. Takko hei morjens!